Tänään on keskiviikko 28. toukokuuta 1997 ja haastatteluvieraana täällä Jazzepop-arkistossa on Heikki Sarmanto. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan ihan tämmöistä perusasioista, eli kerro ensiksi syntymäaika ja paikka ja millainen perhetausta, että onko se vaikuttanut sun musikaalisuuteen? 22. kesäkuuta 1939 Helsinki. Taisi olla se aika, jolloin se päivä, jolloin Hitler rupesi riehumaan Puolassa. No joo, niitä vastaavaa. Aikoja joo. Eli mä synnyin aika dramaattiseen kohtaan. Kyllä. Ja mulla on 3 veljeä, 2 vanhempaa ja 1 nuorempi ja kaikki soittavat. Mm-hmm. Kaikki ovat ammattimuusikkoja olleet. Kaksi on ollut ammattimuusikkoja ja 2 on vielä ammattimuusikkoja. Nämä, nekin, jotka eivät ole ammattilaisia enää, ne ovat kyllä ihan ammattilaisen taitoisia. Joo, eli hyvin musikaalista. Joo, meillä on isä ja äiti oli musikaalisia. Molemmat, ei mitään musiikin ammattilaisia, mutta harrastajia, aika aktiivisia. Äiti oli erittäin hyvä laulamaan. Joo. Mutta sitten tuli nämä, hän oli tavallaan suunnitellutkin laulaa, lähti opiskelemaan lauluaiheeseen ehkä jossain vaiheessa, mutta sitten tuli tietysti elämä menee niin kuin menee ihmisiä. Joo, tuli perhettä ja muuta. Niin. No juu, kaikkea. Ja isä oli amatöörimuusikko ja äidin isä oli hyvin aktiivinen tämmöinen musiikin harrastaja, maanviljelijä. Joo. Hämeestä, toimi lukkarina ja harjoitti yhteislaulua, kuorolaulua ja niin, että kaikki hänen lapsensa osasivat laulaa moniäänisesti. Se oli semmoista vanhaa kunnon perheiltä kuoroa. Kyllä, joo. Joo. Ja mulla on pikkuserkkuja, jotka on säveltäjiä, ahaa, muusikoita, isän puolelta, äidin puolelta, tuolta länsirannikolta Häggbladin veljekset. Putte ja Hatti Häggblad, ne on ollut tämmöisiä tanssijatsmuusikoita. Joo. Putte soitti vibrafonia ja Hatte kornettia ja sitten pikkuserkku on säveltäjä Sauli Salminen, joka on tuolla Jämsässä, toimii musiikinopettajana, säveltäjänä, kuoronjohtajana, erittäin hyvä kuoronjohtaja. Sitten merkittävin tämmöinen lähisukulainen perheen ulkopuolella on säveltäjä ja pianisti Jukka Tiensuu, joka on myöskin isän puolta sukua. Meillä on musikaalista löytyy suvusta sieltä sun täältä. Kummaltakin puolelta. Kyllä joo, sekä isän että äidin. Joo. Ja äiti oli kova potkimaan meitä musiikkiin. Joo, kyllä. Ja me mentiin pianosoittotunneille. Ja teillä oli kotona piano sitten? Ja ensin oli urkuharmoniset, vuokrattiin piano. Ja joo. Ja sitten jossain vaiheessa me kaikki 3 vanhinta liityttiin Suomi-pojat nimiseen puhalinorkesteriin. Ja aha, mun ensimmäinen instrumentti oli S. Altto Torvi. Manttero, että saksofonisti John Coltranein ensimmäinen instrumentti oli S. Altto Torvi. Mutta sä olet kuitenkin pianoa soittanut sitä ennen. En ollut. Etkö? S. Altto Torvi oli eka instrumentti. Minkä ikäisenä tämä? 10-vuotiaana. Aha. Mä menin joskus 3-14-vuotiaana, mä menin sitten yksityispianotunneille, menin opiskelemaan Signe Humlen johdolla. Signe Humle on säveltäjä Flodinin tytär. Mm. Suomen-ruotsalainen erinomainen opettaja, sen vanhan koulun opettaja. Joo. Ja jäänyt mieliin, että sieltä täytyy puhua ruotsia tunneilla ja olla kädet puhtaana. Sitten jos soitti hyvin, niin sai
minttu, tai sai tommosen pastillin palkaksi. Aha. Ja no olitko kiltisti? No mä olin aika semmoinen normaali tommonen vallaton poika. Mä tykkäsin pelata jalkapalloa, lätkää ja tiedä, mä en ollut mikään semmoinen hirveän fanaattisen innostunut klassisen musiikin soitosta koskaan. Joo. Johtuu ehkä siitä mun perus luonteesta, että aina kun mulle pantiin nuotit eteen jotain Beethovenin pianosonaattia soittamaan, niin mä jossain vaiheessa yhtäkkiä huomasin, että mun ajatukset on jossain ihan muualla, ja mä aina soittelin omia sekaan, ja tästä esimerkiksi välttämättä pianosoitto-opettaja ei aina pitänyt, että mä tein jotain mitä, muuta kuin mitä nuotteen oli kirjoittu. Mä huomasin, että mulla oli sellainen taipumus, että mä haluan tehdä jotain muuta kuin mitä joku on suoraan kirjoittanut. Joo. Eli sä rupesit jo improvisoimaan siinä vaiheessa. Se oli varmaan tämmöinen sisäänrakennettu juttu. Joo. Ja kaikki kunnia tietysti klassisen musiikin opiskelulle ja klassisen musiikin kaikki. Se on äärettömän tärkeä ja upeeta. Mm-hmm. Mä itse asiassa kuuntelen tavallaan mieluummin klassista musiikkia kuin jotain jatsia esimerkiksi tänä päivänä. Aha. Ja mä kuuntelen oikeastaan aika paljon kaikenlaista muuta musiikkia mieluummin. Mä aikani kuuntelin tuossa silloin, kun on se aktiivisen tämmöinen puberteetti- ja teini-aikakausi, jolloin mä kiihkeesti olin päätä myöten jazzissa. Joo. Niin se on tietysti koko ajan mulla tuolla kaiken aikaa, se on ensirakkaus ja se on timantin kovaa. Ei sitä tarvitse enää, mutta se on mulla tuolla rakennettu tuonne mun selkärankaan. Että, mutta se ei tarkoita sitä, että mä olisin jämähtänyt johonkin semmoiseen. Mä mun mielestä, kun mä ajattelin omaa itseäni, niin mun kehitykseni, mä luulen, että se on ollut ihan mun persoonallisesti semmoinen luonnollinen kehitys, että mulla on ollut koko ajan semmoinen luontainen pyrkimys tehdä jotain omaa, tehdä keksiä melodioita. Että 16-vuotiaana tein ensimmäisen kappaleen. Niin. Joo, no missä vaiheessa sulla on yleensä sitten jo, kun sä sanoit, että sä rupesit vasta yli 10-vuotiaana että pianoa soittamaan, mutta missä vaiheessa sulla tuli tämän jatskuvioihin mukaan sitten, että no se, kuuntelemaan? No mulla on kaksi, mulla on kaksi erittäin fiksua ja isoveliä, jotka opiskeli musiikkia myöskin ja toivat sitten kotiin musiikkia, äänilevyjä. Mm-hmm. 50-luvun alussa, kun rupesi ensin oli EP-levyjä, sitten oli LP-levyjä. Tietysti meidän isällä oli jo tommosia vanhoja savikiekkoja. Me kuunneltiin, menin minä kerran kotiilaan, niitä paikkakunnan tapojalan oppimaan. Oli mulla kuuliaislekkerit, missä heilumme pullot ja lekkerit. Eli me kuunneltiin kaikenlaista Tanneria ja kansanmusiikkia ja sitten laulettiin hengellistä musiikkia kotona. Tietysti joululaulut ja kansanlaulut ja tämmöiset maakuntalaulut ja kaikkea tämmöistä perus hienoa materiaalia. Joo, mitkä on niinku kuuluvat sen ajan tapoihin yleensä. Ja ne pitäisi kuulua kaikkiin tapoihin, niin. jokaisella maalla tämmöisellä etnisellä ryhmällä, kun suomalaisetkin niillä on oma semmoinen, josta semmoinen kulttuuri kansanperinteensä, mitä ei pitäisi ikinä hyljeksiä. Päinvastoin se on, jos sen hylkää, niin tai jos sitä laiminlyö tai ylen katsoo, niin sitten niin kuin tavallaan ylen katsoo oma itseään. Näin. Mulla oli kaksi veljeä tosiaan sitten, jotka toi kaikenlaista musiikkia, tämmöistä muuta kummallista eksoottisempaa musiikkia. Alettiin kuuntelemaan tämmöisiä mustien miesten ja naisten tekemään ja latinalaisten. Mutta se oli sodan jälkeen, oli hyvin vaikea saada levyjä, nuottia ja kaikkea tämmöistä. Suomi oli juuri toipumassa, sanotaan tuossa 50-luvun alusta lähtien, niin jolloin meikänä rupesi kuuntelemaan enemmän. Niin hyvin vaikea saada
kuunneltiin BBC Radio Station, eli ja sitten Amerikan ääntä, BBC ja Amerikan ääntä, Voice of America, Willis Conover oli Voice of American kuuluisa ohjelman tekijä. Nämä oli semmoisia vaikuttajia ja sitten Norssissa, menin sitten oppikouluun, rupesin käymään norssia, suomalaista norssia ja siellä alkoi bänditouhu ja siellä otettiin osaa muun muassa teinien Suomen mestaruuskilpailuihin, minkä me voitimme, meidän norssin bändi voitti. Oliko teillä iso bändi siellä sitten? Kvintetti. Joo. Siinä oli, mä muistan kaveritkin vielä. Kerropa. Klarinetisti, erittäin musiikan lahjakas, suoraan alennevassa polvessa Sibeliuksen jälkeläinen, valokuvaajaksi sitten tullut Timo Kirves. Hän oli meillä klarinetissa ja hän sai jopa solistipalkinnon niistä. Siis Timppa oli hirveän lahjakas ja muuten hyvin musiikaalinen poika vielä tänä päivänä. Ja sitten oli hänen ohellaan oli Tapani Tapanainen, soitti kitaraa ja kauppatieteen maisteriksi tuli hyvin lahjakas ja musiikaalinen poika. Myöskin sitten rumpali Timo Sorkkala, josta tuli insinööri. Meillä oli bassossa, meillä oli Eero Kruunval muun muassa. Kapellimestari Eri Kruunvalin poika. Eero kuoli nuorena. Aha, joo. Just vähän yli 20-vuotiaana kuoli. Joo. Oli hyvä aikas. Tämmönen bändi, jolla me... Ja sinä pianossa sitten. Minä pianossa, joo. Mä muistan, mä tein ensimmäisen sovitukseni Evergreenistä. Kappaleen nimi oli Blue Skies. Irving Berlinin. Joo. Se oli semmoinen jäänyt mieleen. Minkä sikä sitten suurin sitten olitte? Mä oltiin siinä 15. Joo. Niin, että kuitenkin olisitte jo niinku, olitte niinku teini-ikäisiä. Mä oltiin lukion 5-16. Lukionluokkalaisia, joo. Joo. Siitä sitten alkoi ja kodin ja koulun vaikutuksesta. Mulla oli kaksi musiikinopettajaa. Kaksi eri opettajaa Norssissa oli Maasalo, armas Maasalo, sitten tuli Olavi Pesonen. Ja Olavi Pesonen piti myös Norssin musiikki, semmoista musiikkikerhoa, missä soitettiin äänilevyä. Hän toi mielenkiintoista, mutta hän oli aivan fantastinen ihminen. Ja muistan, kun päivän jolloin hän tuli uuden älppärin kanssa, sanoi, että hei, tässä on Modern Jazz Quartet niminen bändi, jossa yhdistyy barokkimusiikki ja jazzmusiikki. Ja se oli ja kaikki tämmöiset kokemukset niin tietysti ollut hyvin tuota. Joo, varmaan vähän harvinaisempaa, että musiikin opettaja tuo tämmöistä kouluun sitten tuo. Oli. Joo. Norssissa oli hyvin aktiivinen musiikkitoiminta siihen aikaan. Joo. Kulttuuriton. Norssi oli ihan siis se on aika upeita, kun voi sanoa omasta koulustaan, että kävi todella hyvää koulua. Jos oli etupäässä ihan huippuopettajia vaan. Joo. Ja nekin itsekin, jotka oli vähän, josta ei tykännyt, niin jälkeenpäin totesi, että ne on ollut erittäin hyviä opettajia, mutta se on ollut vaan tämmöistä persoonakohtaista. Se oli poika kolme, me kidutettiin joita opettajia aika hyvin siellä. Mutta nimenomaan, ja myöskin kieliopinnot siellä Norsissa. Mulla oli muusikkona vaan jälkeenpäin todennut, että kuinka tärkeää oli, kielen, että sai hyvän kielten perusopetuksen. Oli pitkä saksa, lyhyt englanti, lyhyt ranska ja sitten jos ruotsia ja vähän myöhemmin yliopistona on vähän latinaa, mutta nämä on auttanut minua hirveästi mun ammatissa. Joo, kun sä oot joutunut sitten kiertämään ympäri maailmaa. Kierrän ja nyt mä teen hyvin paljon vokaalimusiikkia. Mä olin juuri 2 kuukautta Pariisissa. Ja nyt mulla alkaa yhteistyö ranskalaisten tekstintekijöiden kanssa, että ei mulla mitään asiaa mennä Pariisiin tekemään ranskalaisen tekstintekijän kanssa. Jos ei tosiaan ranskaa. Ei mitään asiaa. Ei varmasti. Joo. Et näin. Eli kielet ja musiikki, ne on molemmat kulkenut mulla käsikoukkua. Ja. Mä opiskelin yliopistossakin sitten musiikkitieteitä ja kieliä. Joo. Että et mennyt sitten ylioppilaaksi päästyä Sibelius Akatemiaan. Menin sinnekin. Menit sinnekin? Joo. Aha.
Joo. Ei mennä asioiden edellä sitten tässä. Eli opiskelua tai kouluaikana, niin teillä oli tämä koulubändi. Esiinnyttekö te muualla kuin siellä sitten koulujuhlissa? Vai oliko teillä muuta? Sitten me ruvettiin tekemään vähän tanssikeikkaa ja tuommoista. Joo. Koulutansseissa soitettiin aina. Tanssittavien biisien lomaa pistettiin aina jatsonumeroita. Joo. Ja se oli todella fantastista. Ja siihen aikaan oli niin paljon elävää musiikkia, jos ajatellaan kouluissa. Oli melkein kaikissa koulussa oli tämmöisiä tanssi-iltoja ja elävää musiikkia. Joo. Siihen aikaan. Ja osakunnissa oli valtavasti elävää musiikkia. Te teette osakuntiin myös näitä tanssikeikkoja. Me oltiin, sit kun mä pääsin ylioppilaaksi, niin me oltiin tavallaan Etelä-Suomessa Eson semmoinen vakkaribändi. Joo. Me soitettiin se, tanssimusiikkia ja vanhat tanssit ja kaikki mahdolliset. Kaikki mahdolliset. Ja sitten ruvettiin pitää jatsi-iltoja tiistaisin Esossa. Ja joo. Joo, ja sä menit sitten, kun olit tosiaan päässyt ylioppilaaksi, niin sä sanoit, että menit Sibelius Akatemiaan ja luet myös yliopistolla. Joo, yhtäaikaisesti. Mutta mä oon sellainen, saattaa olla, että mä en sovi tämmöisiin laitoksiin. Mm. Koulu meni tosta noin ihan niin kuin vasemmalla kädellä nautiskelleen. Se oli ihan kiva se koulu, se oli sitä huoletonta. Ja sitten yliopistossa ja siviksessä mä en ollut enää kovin yhtä huoletonta. Mä en jotenkin viihtynyt enemmän yliopistossa kuin siviksessä. Mutta en oikeastaan kummassakaan, että mä oon niin kuin tavallaan sitten kuitenkin käytännön kautta opiskellut hirveästi musiikkia. Ja nyt kun mä rupesin soittamaan tanssimusiikkia jo tanssikeikolla tuossa 17-vuotiaana. Jaa. Jopa olla Virran kanssa tein jonkun keikan. Että tämä käytäntö, sanotaan, mä pääsin ylioppilaaksi, menin yliopistoon, menin sivikseen, olin molemmissa yhtä aikaa ja jotain vähän suorittelin, mutta en mitään niin kuin valmistunut kummastakaan. Mm. Mitään lopullista. Ja sitten mä rupesin tekemään vaan yhä enemmän tanssikeikkoja. Sitten perustettiin jatsbändi. Sitten mä menin Esa Petmanin orkesteriin vuonna 1961. Jaa. Ja sillä tehtiin tanssikeikkaa ja jatsia ja kiertettiin Eurooppaakin soittaa jatsia. Mutta kierrettiin siihen, jos on täällä. Tämä käytännön kautta musiikkiin meneminen on ollut hirveän tärkeä se elämänkoulu soittamalla. Ja joo. Kauanko sä yleensä viihdyit Sibiksessä ja tuolla pari vuotta kummassakin? Pari kolme vuotta. Joo. Ja se atmosfääri oli siihen aikaan niin erilainen Sibiksessä, että tähän asiaan nähden, mitä mä olin. Se oli aika outo kummajainen siihen. Niin, joo, että se oli vain sitä pelkkää klassisen opettamista. Joo, että siis ei siellä mitään tämmöisiä, mitä me, jos mä menen sanomaan, että pianosoito opettaja, tässä on tämmöinen Bud Powellin sävelly, niin sanotaan, että ei tämmöistä täällä soittaa. Joo, se on tosi jyrkkää. Kyllä. Joo. No, mitäs kävit jossain vaiheessa siinä ylioppilaakstulon ja opiskelun aloittamisen välillä, niin kävit sä armeijan, että olit sä armeijan aikana mahdollisesti jossain? Mä menin armeijaan, joo. Että oliko se siellä soittamassa sitten? Mä olin RUK:n musiikkijohtajan puheenjohtaja ja joudun siihen johtaa kuoroa. En mä mitään kuoroa ikinä ollut johtamassa, joo, edes laulun kuorossa. No siellä ruvettiin sitten vaan johtaa kuoroa ja sitten se perustettiin kuoro ja orkesteri. Me tehtiin siellä sitten hommia ja se oli ihan hauskaa. Ja sen jälkeen mä tulin armeijasta, mä perustin oman trion, oman yhtyeen. Joo. Mutta tässä on semmoinen hyvä pieni. Ennen kuin mä menin armeijaan, ennen kuin mä menin Esa Petmanin bändiin vuonna 60, mä olin jo salaa ruvennut niin kuin hieman häpeille tekemään omia biisejä, niin kuin mulla kaksi soveliä.
kyllä ne tiesi, että mä jotain räpikön joiden kappaleiden kanssa. Ja mä olen tehnyt jotain ensimmäisiä kyhelmiä. Mä, ensimmäinen kappale on sellainen blues, mikä mä tein jo 16-vuotiaana, joka nyt sitten yli 30 vuotta myöhemmin levitettiin. Jaha. Sen nimi on The Freak. Mm. Ja se oli ensimmäinen kappale. Mä taidan olla vähän freakki sitten. Mm. Ensimmäinen sävellys, jonka mä tein, oli, sai tommosen nimen. Mm. Siihen aikaan tämä sana freak ei ollut vielä mitenkään muotiikaan. Niin, ei varmasti ollut. Ei ollut ollenkaan sitten, se tuli paljon myöhemmin. No mistä sä olet sen keksinyt sitten? Mä sanoin, että tämä on vähän oikullinen tämä melodia, tässä jotain oikukasta. Mä katson sanaa, koska mitä tarkoittaa oikkuna, freak. Joo, joo. Sitten mä olen oikein annetaan sen nimeksi freak. Ja sitten 30 vuotta myöhemmin, kun amerikkalainen sanottaja teki siihen sanat, että se levitettiin. Et se aika jännä eka biisi. Eka biisi vasta 30 vuotta myöhemmin, sitä ennen on levitetty vaikka kuin paljon. Vaikka mitä joo. Joo. Ja se on ihan hyvä biisi, eka biisi. Mä en tiedä mitään mistä sävy. Mä tein vaan sen ihan tuosta selkältimään. Se oli tavallaan blues-harmonian semmoinen. Mä halusin vähän, mä olin tutkinut bluesia silloin, niin mä halusin vähän tehdä semmoisia blues-harmonia-variaatioita. Siitä se syntyi tämä freak. Se on blues, mutta se on vähän semmoisia pieniä harmonisia sivuhyppäyksiä. Joo. Ja sitten muutamia muita biisejä tein. Mä opiskelin ranskaa. Mutta mä vaan kiinnosti ranskalainen musiikki hirveesti, ranskan kieli, impressionistit ja kaikki tämmöiset. Ja olin säästänyt striptease-klubilla myös ranskalaisia strippareita Espilässä. Ja totta. Kaikki ehtii kokeilla. Mä tutustuin lidolaisiin, lidon tyttöihin, tanssityttöihin, jotka puhuu ranskaa. Ja mä opiskelin ranskaa siellä. Joo, niin. Ja sit, semmoisena nuorena siilitukkaisena jatsarina. Niin jo. Niin, joo, mä vuonna 60 mä sitten näin semmoisen ilmoituksen, että Minneapolisissa on Minnesotan osavaltiossa on kansainväliset jazzfestivaali jazzsävellyskilpailut. Aha. Vuonna, haluttiin osata, että lähettämällä tämmöinen tiedote niin kuin globaalisti tai kansainvälisesti ilmeisesti haluttiin nostaa, että jatson tsekata, kuinka paljon jatson jo levinnyt siihen aikaan. Niin, kuin eri niin että onko muuallakin kuin niin, että, no okei, mä olin sen verran dorkat. Mä ajattelin, että mä lähetin kolme. Mä olin tehnyt muutamia pikku tämmöisiä biisiä pikkubändille, pari kolme puhaltajaa. Joo. Mä lähetin sitten niitä. Mä lähetin kolme niitä sinne. Ja sitten yksi niistä palki. Nimeltään Opuskyl, se on ranskalainen sarja. Ja se soitettiin Amerikan äänessä ja sen soitti semmoinen Minneapolisissa toimiva orkesteri, Herb Pilhofer Sextet. Mm-hmm. Se oli Sextetille kirjoitettu. Joo. Ja siitä mä sain 25 dollaria, ne lähetti mulle 25 dollarin palkinto, se oli valtava, mä sain sitä. Hirveän kimmokkeen, herra Jumala. Tästähän saa rahaakin. Joo, ja ennen kaikkea, että se oli niinku noteerattu. Noteerattu yleensä. Esitetty. Joo. Että tämmöiset kaveri, joka en uskaltanut Broidelle suurin piirtein kertoa, että mä tämmöistä on tehnyt. Joo. Ja kellekään muullekaan. Mä ihan salama tuikkasin ja sitten se, näin kävi joka tapauksessa. Se oli yksi semmoinen hyvin tärkeä pointti. Joo, semmoinen, että ennen armeijaa menoa. Mm. Niin, että sä olet ihan parikymppinen kaveri silloin vasta, että... Joo. Että mä oon aika pitkään kyllä, 16-vuotiaana ensimmäisen. Joo. Kappaleen tehnyt. Ja kansainväliseen kilpailuunkin jo niin nuorena sitten. Joo, ja täysin niin kuin amatööripohjalta sieltä siis. Niin kuin vaan tommonen nuori ylioppilas justiinsa. Mm. Mitä koulubändissä soitettu ja vähän tehty. Mutta hyvin intohimoisesti me kyllä harrastettiin. Mä muistan, kun mä pääsin ylioppilaaksi vuonna 1958. Sain mun hyvältä ystävältäni ja soittajakumppanistani, joka sittemmin kyllä siirtyi toiselle alalle. Mm. Nykyinen juristi,
tuomari Antero Molander. Mm. Antero Molander on valtiotieteen tohtori Ahti Molanderin veli. Aha. Ahti Molander. Joo. Ja tietysti hänen nuorempi veli, joka myöskin, molemmat velit soitti trumpettia ja Antero soitti myöskin. Antero sitten lopetti, hän oli erittäin lahjakas trumpetin soittaja Antero ja Ahti myöskin, molemmat. Mm. Joka tapauksessa Antero lopetti, mutta silloin meillä oli vielä tämä harjoitus yhdessä, me tehtiin hirveästi, me käytiin, me harjoiteltiin sinnikkäästi, kuunneltiin levyjä ja plagioitiin kappaleita levyiltä. Ja Ande osti mulle ylioppilaslahjaksi Bud Powellin semmoisen triolevyn. Ja muistan, kun oli ylioppilaslahjaksi, mä sulkeudun sinne huoneeseen ja vaan kuuntelin sitä levyä koko ajan. Mä muistan, kuinka fanaattinen mä olin, se oli ihan mieletöntä, ihan ei mikään muu ei kiinnosta. Joo, se vaan kuuntelit sitä, sitä levyä. Vaan, se oli ihan sitä kuunnelta. Ja sitten, plus sitten muutamia muita taiteilijoita, kuin trumpetisti Clifford Brown, joka oli hirveän tärkeä. Hän, Clifford Brown kuoli nuorilla auto-onnettomuudessa. Tämmöisiä syitä ja inspiraatioita oli. Mä tietysti voisin luetella ison listan kaikenlaisia nimiä, amerikkalaisia artisteja, joita tuli kuunneltua. Kaikki nämä tunnetuimmat tietysti. Mutta oliko siellä tosiaan, niin kuin just puhuit Bud Powellista, että joo, ja lähinnä tuommoisia, mitkä oli niin kuin erityisen voimakkaasti vaikuttanut. Mä muistan, mä löysin vanhan päiväkirjan, jonka mä kirjoitin otteita vuodelta 1953, kuinka kuunneltiin Teddy Wilson ja Benny Goodmania radiosta. Ja tai Harry Jamesia tai sitten saatiin ja kuunneltiin Art Tatumia, sokeata pianovirtuoosia, joka on vahva jatsin historian ehkä suurin pianisti, mikä on ollut tällä vuosina. Ja tietysti Dizzy Gillespie, Charlie Parker. Ja sokea pianisti Lenny Tristano. Mm-hmm. Billie Holiday tietysti. Ja Helen Merrill, jonka kanssa mä tein minulla levy. Ai jaha. Helen laulaa mun lauluja. Aika jännä sitten, että semmoinen. Et siis, joo, mun koulun penkiltä mä jumaloin Helen Merrillia ja nyt sit viime vuonna tehtiin säveltäjän unelma, että hän laulaa mun laulujani. Mm. On kaikenlaisia tällaisia Art Farmer, jonka kanssa olen tehnyt lyhy myöskin, sitä kunnekin koulun penkiltä. Siis se on jännä, Sonny Rollins, tärkeitä nimiä, jonka tehnyt ison projektin. Joo, että on päässyt sitten myöhemmin tosiaan yhteistyöhön. Että se on hyvin mielenkiintoista nähdä, että ne henkilöt, mä oon ollut uskollinen. Joo. Sille, ja ne on todella ollut, se on ollut niin kova se merkitys, että se on johtanut loppujen lopuksi yhteistyöhön. Mm. Se on aika tärkeä huomio. Että ne on ollut pelkästään mitään tämmöisiä, onpas ne ollut, no, ollaan oltu tässä tämmöisiä niin kuin idoleja tai jotain. saavuttamattomia ideoita. Joo, tai että eivät ole olleet saavuttamattomia sinulle. Ei, ollaan tehty työtä ja tehdään jatkossa lisää toivon mukaan. Joo, eli sä puhuit tuossa sitten aikaisemmin, että sit sä, kun olit lopetellut armeijan ja muuta, niin rupesit soittamaan Esa Peetmanin kanssa. Joo, sitten mä menin armeijaan. Mä rupesin soittamaan jo ennen armeijaa menoa Esa Peetmanin kanssa. Sitten tuli armeija, sen jälkeen armeijan jälkeen mä perustin oman trion, rupesin tekemään triolla. Ruvettiin muun muassa tekemään koulujen keskuksen kanssa. Me oltiin ensimmäiset tämmöiset opetusdemonstraatiojats-konsertit kouluissa. Aha. Silloin 60-luvun alkupuolella ruvettiin tekemään, että se oli hauskoja. Ketäs teillä sitten teitä siinä triossa? Siinä oli Matti Koskiala rummuissa ja sitten siinä oli bassossa. Oli, ketäs siinä nyt saattoi olla? Siinä oli Pekka Sarmanto oli bassossa. Jaa. Oli siinä joku muukin bassossa, oliko se Ilkka Vilman oli bassossa jossain vaiheessa. Joo,
että se vähän vaihteli. Niin joo, Pekka oli just aloittanut niin aikoin bassonsoiton kanssa, niin joo. Hän tuli sitten kuvioon aika nopeasti. Eli ne koulujen konsti sitten oliko se 64 tai 65 myöskin Chris Swint Otto Donnelly kanssa. Mä soitin heidän kvintetissään, tehtiin levy, mutta sitä ennen oltiin tehty Esa Petmanin kanssa levy. Se oli ensimmäinen vissin suomalainen LP, Modern Sounds of Finland, Esa Petmanin. 60-luvun alussa. Joo. Ja sitten tämä Chris Swint Otto Donnelly LP oli nimeltään Friends and Relatives. Ja siinä on mun, siinä on kolme mun sävellystä siinä levyllä. Ne oli ensimmäiset mun sävellykset, jotka oli levytetty. Ahaa. Ja sitten muut kappaleet oli muiden. Joo. Joo. Mä soitin Seppo Rannikon yhtyeessä, me tehtiin paljon tanssikeikkaa ja myöskin jatskeikkaa tuonne vuoteen 67 lähtien. Sellainen mielenkiintoinen, mä tein myöskin tämmöisiä kirkon piirissä tapahtuvia konsertteja, tehtiin lähetysseura kunnassa tehtiin konsertteja nuoriso- Jumalan palveluksessa. Mä sävelsin muun muassa Uskon tunnustuksen ja sitten sovitin hengellisiä lauluja jazz-bändille. Mm-hmm. Ilkka Kuusisto johti siellä kuoroa ja lauluryhmää. Ja tämä oli 66 muistaakseni jo niihin aikoihin. Sitten Jyväskylän kulttuuripäivät oli ottanut jatsin ohjelmaansa Seppo Nummi 65. Mm-hmm. Musta tuli Jyväskylän kulttuuripäivien jatsin osaston seminaarin isäntä pomo. Joo. Ja sitten sen rupesi tulemaan ulkolaisia. Yksi Euroopan hienompia kulttuurifestivaaleja edelläkävijöitä. Renessanssifestivaali, joka kaikkien taiteiden kohtaamispaikka. Ja Seppo Nummi oli tämmöinen superrenessanssi-ihminen, joka valitettavasti poistui aivan liian aikaisin keskuudemmastamme. Ja hänen ansiostaan jats tuli kuvaan sinne. Kuvaan. Ennen Poria. Joo, nyt Porihan alkoi sitten vasta. Pori alkoi vuonna 66, mutta niin, Jyväskylän oli 60. 465 alkoi. Ja siellä oli, kuten sanoin, siinä hyvin moderni ja tänä päivänä moderni avant-säveltäjä George Russell tuli johtamaan. Ja mä soitin George Russellin johdolla sitten ja me soitettiin, oli semmoinen workshop-orkesteri siellä, ja joka oli tavallaan semmoinen semmoinen, jos ajatellaan mihin että umo on kehittynyt, tullut nyt. Ne olivat semmoisia ensimmäisiä tämmöisiä orkestereita, joissa todella tehtiin, soitettiin kokeilevaa uutta moderni jatsia. Mm. Ja todella totta sitten George Russell, trumpetisti ja sovittaja ja säveltäjä ja opettaja Berklee Collegeista Bostonista, tuli sitten myöskin pitämään seminaaria ja vieraaksi. Ja sitten hän suositteli mulle stipendin Berkleen, jonna mä ensimmäisenä suomalaisena meni vuonna 68. Aha. Ja vaikka sä olet tavannut hänet ensimmäisiä kertoja silloin 64-65, mutta se kesti kuitenkin sitten sen verran kauan. Että joo, mä muistan mikä voi olla, tulisi vuonna 67 tai 66. Aha, joo, että hän ei tullut silloin heti. Ei, kun se, hänet tuli, sitten Art Farmer tuli ja sinne tässä tuli Charlie Mariano, saksofonisti tuli Jyväskylän. Tämmöisiä henkilöitä. Joo. Ja siis tietysti se, että mä läksin Amerikkaan silloin, ja silloin elettiin vielä ihan semmoista jatsin kulta-aikaa Jenkeissä, moderni jatsin kulta-aikaa. Mm. Se Boston oli täynnä musiikkia, klubeja, ja New York oli aivan uskomaton paikka. Silloin
suuret elävät legendat olivat vielä hyvin, hyvin hengissä elossa kohta 30 vuotta sitten. Mm-hmm. Et, siis nyt on 30 vuotta kulunut, että tämmöinen välihuomautus on aika dramaattinen, että muutos tapahtuu. Niin kuin Miles sanoi jossain vaiheessa, että jazz is dead. Se tarkoitti sitä, että tämä menee ohi, tämä buumi. Mm-hmm. Se näki sen jo. Silloin jo. Joo, se näki sen. Se näki, että nyt tämä on ohi. Tämä tulemme. Se tuli ja meni niin kuin kaikki, mikä tahansa taideilmiö. Mm. Se buumi, sitten se jää historia ja sitten se konservoidaan sitten tämmöisiin konservatorioihin ja muihin. Mm. Mutta se varsinainen asia tapahtui silloin, se kova juttu tapahtui. Ja nyt sitten tehdään tämmöistä, sitten yhteiskunta ottaa sen huomaan. Se ensin on nämä taiteentekijät tulee, ne on hirveän epäsosiaalisia. Yhteiskunta ei lainkaan kiinnostunut heidän omistaan. Ne kuolee pois. Sitten heistä tehdään instituutti, kun sen jälkeen, kun se itse tekijä on jo kuollut. Mm. Eli näin tässäkin on tapahtumassa. Joo. Ja ehkä tästä johtuen meikäläinen ei koskaan viihtynyt laitoksessa. Mm. Niin kuin jututtiin sitten tuolla aikaisemmin. Niin, mulla oli semmoinen kummallinen ajatus, että kun sä meet, tai semmoinen fiilin käännä, että me meidän laitoksen tuolla kaikki, me luetaan samaa kirjaa, luetaan käydään samat metodit läpi, ja samat harjoitukset, samat hiivatin, sonatit ja kontrapunktit, kaikki niin kuin samat systeemit läpi, me niin kuin samaistetaan, samankaltaistetaan tavallaan. Mm. Ei tietysti oppi ojaankaan, eikä se, ei akatemia, ei mikään laitos todellista lahjakkuutta pysty tappamaan, että kyllä sieltä aina jotain löytää itselleen. Mutta joka tapauksessa instituutin ne palvelee tämmöistä mainstreamia hirveän hyvin. Mm. Että siis kyllä jotenkin, joka tapauksessa, jos mennään takaisin tuohon, niin minkälainen, mikä aika oli silloin, kun mä menin USAan, se oli aivan uskomatonta aikaa. Kuinka paljon mieletöntä musiikkia siellä kuuli. Siis elävä musiikki oli aivan uskomaton määrä. Mä soitin itse Bostonissa klubeissa. Se muutti koko tämän mun käsitykseni, tuon jenkkien rento meininki. Meillä on vähän jäykempi ja semmoinen kankkeempi, meidän varsinkin klassisessa konsultoissa. Siinä on vähän semmoinen pelko ja kunnioitusasetelma, ainakin siihen aikaan oli, että siellä kulkee niin kuin lakki kädessä polvet tultisten käytävillä. Mutta kun menin Bostonia, mulla oli kevätpääsyt kokenut. Sanotaan, että ei, sitten kulataan vaan, kulaa jotain kivaa. Siinä tuomarista profat istui kevättutkinnossa edessä ja juteltiin ihan noin letkeästi. Se oli ihan toisenlainen fiilin, kun tuli jonnekin Amerikkaan. Joo, että sä soitit ja ei sun tarvinnut sitä nähdä tänne. Mä jännittänyt yhtä. Mä jännitin Sibiksessä aina niin hirvittävästi, kun vaan voi jännittää. Joo. Että siis jotenkin tämä uuden maailman tämmöinen puoli villi atmosfääri. Mm. Ja kun sehän on koostumukseltaan niin erilainen maa, se on niin. Se on niin kuin niin kulttuurien sekamelska, niin heti kun tuotaan Eurooppaan, niin täällä on jokaisessa maassa omat nämä kansalliset kulttuuriperinteet, jotka on niin kuin rikkaita, mutta ne on myöskin kauhean kahlehtivia. Ja tavallaan saattaa olla suvaitsemattomiakin muita asioita kohtaan. Kyllä. Silloin. Että USA oli semmoinen vähän niin kuin nuorsivistynyt, tekeminen sanoi sopivasti mulle sopivasti juuri sivistymätön maa tulla. Mä en pidä itseäni, mä oon vähän tämmönen stadin kundi. Minä en ole tämmönen, joka kulkee tämmösen akateemisen. Minä en puhu näin, niin kuin monet, jotka ovat valmistuneet korkeakouluista musiikinkin alalla, he viljelevät erittäin suuresti sivistyssanoja ja ihan yhtä lailla kuin vasta valmistunut pappi viljelee raamatun terminologiaa, niin mulle musiikki toikin tommosetkin jutut, ne ei ollut niin kankeita jossain Berkeleyssä, ei siellä käytetty tämmöistä terminologiaa. Joo. Siellä saatiin hei, hijack, mitä kuuluu. Kaikki puhuu luontevasti normaalisti. Joo, se oli tämä rento meininki, josta mä tykkäsin. Joo. Ja näin ollen tämmöinen turha jännitys poistui siinä ja silloin on helpompi keskittyä hommiin, kun tarvitsee jännittää turhaan.
pystyy rauhassa luomaan ja oppimaan. Ja... Joo. Kauanko sä yleensä sitten olit siellä Berklissä? Mä olin siellä on and off. Mä olin siellä... Mulla oli hirveän hyvä tsekä. Itse asiassa mä en oikein viihtynyt siinäkään koulussa. Niin. Mutta siellä Herb Pomeroy oli loistava opettaja, pelkästään hänen takia. Sitten se oli yksi saunituksen opettaja nimeltä Mike Rendish, joka oli erinomainen. Ja Ray Santisi, pianisti, joka erittäin hyvä pianisti. Ei kovin hyvä opettaja, mutta kuitenkin oli hirveän hyvä tyyppi. Antoi semmoisia taitavaa pianistia, soittanut Stan Getzin kanssa. Ja meillä oli hyviä sessioita ja sitten meillä oli pianoworkshoppeja muun muassa pianisti Jan Hammerin kanssa, joka oli tullut saman aikaan kuin minä, Jan Hammer, tsekkiläinen, joka soitti John McLaughlinin Mahavishnu orkesterissa ja on nyt sitten tehnyt Miami Vice televisiosarjaa musiikkia. Me ollaan vanhoja kavereita Janin kanssa ja asuttiin kimpassa ja minulla oli pianoworkshoppi, me tehtiin kappaleita kahdelle pianolle ja Berklin aikana. Siis nämä oli semmoisia hienoja kokemuksia. Ja, ja sitten kaikkein parasta oli se, että mä pääsin yksityisoppilaaksi, ilmaisoppilaaksi 3 vuodeksi, niin pitkässä aikaa kuin mä halusin, Margaret Shaloff, niin sille pianonsoiton opettajalle Bostonissa. Mä pääsin kovaoppilaaksi. Niin. Shaloffilla oli oppilaita yli 30 maasta ja, hän oli sitten erikoinen pianonsoitonopettaja, että hän opetti vaikka noin klassinen pianisti itse, niin. Margaret Shaloff Stedman alun perin Englannista. Ja hän ymmärsi jazz-pianistin improvisoivan muusikon hyvin. Hänen oma poikansa Sergei Shaloff oli aikansa legendaarisia ja kaikkien aikojen huomattavampia baritonisaksofonisteja jazz-muusikoita, joka soitti Woody Hermanin orkesterissa. Tässä kuuluissa orkesterissa, joka levytti muun muassa kappaleen Four Brothers, missä oli Stan Getz ja Sergei Shaloff oli siinä saksofonisektiossa. Eli tämän Sergen äiti, Margaret Shaloff, oli mun pianosoitonopettaja. Ja muun muassa Herbie Hancock opiskeli samalla opettajalla. Chick Corea. Meillä tuli aika monen litania. Kaikenlaisia. Kovan tason. Joo. Siis tämä Bostonin aika oli mulle aivan ihana. Ihana aikaa. Sitten Maija Hapuja tuli sinne, me pidettiin konsertteja siellä ja ne saa aivan upeita vastaanottoa. Mä viihdyin hyvin Bostonissa 4 vuotta, mutta sitten kun mä rupesin kuitenkin kiinnostaa New Yorkia enemmän ja lopulta mä rupesin viettämään aikaa New Yorkissa. Enemmän sitten siellä. So, no, tämä Berklin yksi semmoinen ihan selkeästi, mihin se johti muun muassa siihen, että vuonna 1971 me osallistuttiin Tuohikvartetilla Euroopan tämmöisen jazz-kansainvälisen orkesterikilpailuun Montreuxissa. Merkittävin kilpailu, tämän alan kilpailu Euroopassa. Ja meidän bändi Tuohikvartetti, jossa soitti Paroni Paakkunainen, Eduard Vesala ja Teemu Hautaho ja minä, me voitettiin bändi Skaba. Ja sitten mä voitin vielä piano, mä sain parhaan pianistin palkinnon siinä. Siellä sitten niin kuin henkilökohtaisesti. Joo. Tämä oli hirveän kiva ja me kutsuttiin Newborn Jazz Festivaaleille. Tämä oli myös semmoinen rohkaiseva tekijä tietystikin. Eli sä kuitenkin sitten, vaikka sä olit siellä Bostonissa, Berkeleyssä, niin sä pidit yhteyksiä tänne Suomeen ja kävitkin täällä ilmeisesti välillä. Kävin koko ajan, joo. Joo. Kävin. En mä missään vaiheessa ajatellut, tai kyllä mä jossain vaiheessa ajattelin, että jos jäänyt pysyvästi Amerikkaan, mutta kyllä mä olin niin suomalainen, että en olisi voinut millään tehdä sitä. Joo. Vaikka mä oon ollut siellä ehkä enemmän kuin kukaan muu suomalainen jazz-muusikko. Että on enemmän aikaa. Joo. Kuitenkin aina sitten takaisin Suomeen. Kyllä. Joo, mutta sitten Berklin jälkeen se kuitenkin rupesit siirtyä New Yorkiin enemmän. Enemmän New Yorkia. No, mähän tulin Suomeenkin sitten. Mulla oli pari jenkkimuusikkoa bändissä. Mulla oli 70 ja 71 me tehtiin Emille levyjä. Tehtiin semmoinen 2 levyä, missä oli amerikkalaisia muusikoita. Kitaristi Lance Gunderson ja rumpali Craig Herndon.
molemmat, mä olin tavannut molemmat Bostonissa. Ja tehtiin Emille kaksi levyä. Ensimmäisen oli Counterbalance ja toinen oli Like a Fragonard. Oliko nämä ihan sun omaa musiikkia? Se oli kaikki omaa musiikkia. Joo. Ja Counterbalance-levy, se oli instrumentaalimusiikkia. Ja Like a Fragonard oli, siinä oli Mai Hapu oli mukana. Joo. Ja valittiin vuoden levyksi. Ja Englannissa ne sai aivan upean vastaanotolle. Niin vuodella Jats-levyksi oli paljon, kriitikko oli valinnut siellä. Ja mitäs vielä? Joo, nämä jenkit oli mun bändissä pari vuotta, oli Suomessa täällä sitten. Ja sitten alkoi hyvin samoihin aikoihin alkaa olla tämmöinen yhteispohjelmainen jatsyhteistyö. Nordic All Star bändi, kolme muusikkoa neljästä Pohjoismaista, 12 hengen bändi, kierrettiin Pohjoismaat. Siinä se oli fantastinen big bandi, tämmöinen pikkuinen big bandi. Siinä oli Palle Mikkelborg ja Jan Garbarek ja John Christensen ja Bertil Löfgren Ruotsissa ja Ulla Holmqvist ja Allan Boczynski Tanskalla. Siis pohjoismaisia huippumuusikoita, Paroni Paakkunainen, Junnu Aaltonen ja minä oltiin Suomesta. Ja myös Edward Vesala oli jossain vaiheessa, soitti siinä. Tämä oli merkittävä bändi, tämä Nordic All Star. Se on Nils Henning ja STPD, sen soitti myöskin siinä. Tämä yhteispohjelmainen työ, se on valitettava, että yhteispohjelmaista ei ole tällä hetkellä. Niin, että se on täysin päättynyt. Se on aivan surkea tilanne. Ei Suomi-Ruotsin yhteistyö on aivan olematonta. Mm. Se on käsittämätöntä. Se oli upeita se aikaisin just 70-luvun alku. Se oli hyvin. Me soitettiin, ja se oli semmoista vapaa, soitettiin hyvin vapaamuotoista jatsia. Se on aika free-tyyppistä musiikkia. Ja kauanko teillä oli tätä yhteistyötä? Sitten no se pikkuhiljaa sitten, se oli pari-kolme vuotta se meni. Niin, kestitän. Kuitenkin sen verran. Joo, sitten se rupesi niin kuin pikkuhiljaa. Muita ihmisiä tuli ja muita ihmisiä vaihtui. Ja nyt se on aika niin kuin tyrehtynyt tuntuu. Mm. Tai sitten saattaa olla taas, että ne on joku määrätty sukupolvi, joka tulee ja tekee tätä. Ilmeisesti sitten kaikilla alkoi olla omia intressejä enemmän, että siihen ei ehtinyt keskittyä mahdollisesti. Joo. Elikkä mä olin sitten Suomessa ja Suomen ja Amerikan välillä 70-luvulla kävi 77. Mä tein, sitten oli iso työ Amerikkaan messu, Uuden Toivon Jazz-messu, New Hope Jazz Mass. New Yorkissa rakennettiin uusi St. Petersin kirkko, semmoinen konserttikirkko, jossa Ellington ja kumppanit, joka kuului sen seurakunta, jotka kävivät säännöllisesti siellä tekemässä konsertteja. Niin rakennettiin uusi kirkko ja multa tilattiin työ sen kirkon avajaisiin. Teos oli omistettu Duke Ellingtonille ja Coltraneille, että New Hope Mass, jos esitettiin, se valtava menestys oli. Ja se oli myös semmoinen tärkeä. Mm. New York Times kirjoitti sitä John Wilsonin kritiikki oli suoraan ihan mairitteleva. Wilson totesi, että se on ensimmäinen varsinainen jazzmessu, mitä on tehty. Siis Bernstein oli tehnyt tämmöisen niin sanottu jazzmessu, mutta se ei ole sillä lailla niin kuin jatsia tietenkään Bernstein. Vaikka siinä on määrätulaisia elementtejä, mutta ei siinä tämmöisiä. Niin, tämä on ihan niin kuin 100-prosenttista jatsia. Joo. Ihan siinä improvisoitiin täysin palkein. Ja vaikka siinä on iso kuoro ja sitten on muita solisteja, iso kuoro ja jazzorkesteri. Se esitettiin sitten myöskin New York Newport ja sitten tuotiin Suomeen. Esitettiin Temppilöken kirkossa ja levytettiin. Siis se levytettiin täällä Suomessa? Joo. Finlandia. Silloin juuri perustettu uusi levymerkki, Finlandia Records. Joo. Klassisen musiikin merkki ja aika paradoksaalista. Jazzmessut oli ensimmäinen sen levytys. Joo.
Vaikka se on niin kuin leimautunut ja siis lähtenyt sitten tälle sibeliaanilliselle osastolle enemmän. Joo. Niin, se kuitenkin tämä teos oli ensimmäinen, joka julkaistiin. Miten se Suomessa otettiin vastaan tämä Jeltsmessu sitten? Hyvin. Tänään juuri surukseni luin, että kriitikko Seppo Heikinheimo on poistunut keskuudestamme ja vuodatin ihan pari aamutuimaan pari pisaraakin hänen muistoksi siitä huolimatta, että hän on aika kovaa kynää käyttänyt musiikin tekijöistä. Mm. Mutta se pieni muistopuhe tässä Heikinheimolle. Heikinheimo aina sanoi mulle, että miten sen saksofonia ja rumpuja käytät. Kun tämä New Hope uuden tuohon messu esitettiin Helsingissä, niin se kyllä se tykkäsi siitä. Siis se antoi silleen niin selvästi ihan positiivisen. Mutta se ei tykännyt sitä metelistä, minkä rummut ja saksofonit aiheuttavat. Siis, ja Seppo piti tämä linja aina pitkä. Se on piti aina sen linja, että se ei tykännyt saksofonista ja rummuista. No, hän oli linjakas mies. Mm. Hän ei poistunut, kääntynyt vasempaan eikä oikeaan. Hän meni suoraan eteenpäin. Joo. Ryhdikkäästi. Ja se otettiin kyllä hyvin vastaan se messu täällä Suomessakin. Myös kirkollisissa piireissä. Juu, se otettiin. Mutta mähän olin tehnyt, ai niin, yksi hyvä episodi unohtui. Mä olin tehnyt 70 Helsingin juhlapykolle Jatsvesper-tilauksia, josta tuli kauhean skandaali. Kirkkovaltuusto kieltäytyi ja oli äänestänyt sitä vastaan. Se oli Helsingin juhlapykkojen tilaustyö silloin. Seppo Nummi tilasi multa Jatsvesperin. Ja se piti esittää jossain kirkossa? Temppelijoukin kirkko oli juuri valmistunut. Se piti esittää siellä. Ja sitten tuli. Ne oli pitänyt jonkun tämmöisen, Seppo soitti mulle, että kirkkovaltuusto oli äänestänyt. Ja ne oli jollain ihan parin tai yhden äänen enemmistöllä kielteinen kanta, että sitä ei saa esittää. No sittenhän Seppo kutsui median koolle ja se lehdet rupesi kirjoittaa sitä. Lopputulos, että se esitettiin ja se tuli valtava sukseen. Mm. Ja uusinta esityksiä ja kaikkea tämmöistä. Musta kun oli isot jonot, tuli temppeliaudelion kirkon olkapuolelle. Siellä oli jopa susikoiria ja poliisit susikoirien kanssa vahtimassa, ettei tule mitään. Järjestys. Vielä siellä oli varsinkin semmoinen detalji, että tanssitaiteilija Riitta Vainio tanssi siinä teoksessa myöskin. Mm. Ja siitä tuli valtava menestys. Ja kirkon oli pakko myöntyä. Niin kuin Uuden toivon messukin oli menestys, kun piti tuota pikaa järjestää uusinta esitys sille. Mm. Ja tämmöisiä pitäisi tänä vähän skandaalinkäyjäkin olla. Joo. Saarikoski sanoi, että skandaaleja, ne muuten kirjoita mitään. Ei ne ole kuitenkaan kiinnostunut siitä työstä niin paljon. No, ihmiset on enemmän kiinnostunut skandaaleista. Se on aika hyvin sanottu. Ja vähän häntä tietysti kohdeltiin aika naistelle varsinkin, jotka kirjoitti vaan hänen näistä naisasioista ja yksityisasioista enemmän kuin siitä, mitä hän todella teki niin. Työasioista. Kyllä. Joo, mutta oli kuitenkin kirkonkin pakko taipua ja näihin, koska yleisö halusi tämmöistä. Mä en muista, mitä ne kaikki, mutta joka tapauksessa ne tehtiin. Yritimme saada paneelikeskustelua aikaan. Vuonna 70 se Vesperin yhteydessä Yleisradiossa, mutta se oli vähän vaikeaa, kun jotkut henkilöt ei oikein uskaltautunut, että kuitenkaan tulee keskustelemaan. Niin. Että ollaan valmiita tuomitsemaan jotain semmoista, jota ei ole edes kuultu. Mm. Uuden toivon messu esimerkiksi, se on ihan liturgiseen tekstiin pohjautuva teos. Jaa. Ja se Jats Vesper jumalanpalveluskaava on tehty, molemmat tehty ihan kirkollisiin teksteihin tehty. Joo, että ainoastaan musiikki on erilaista kuin mihin on niin, totuttu. Joo, kun siellä on tämmöisiä sanoja, plus sitten tanssielementti, ja siihen aikaan se oli. Me tehtiin myös Riitta Vainion kanssa sitten muita tämmöisiä esityksiä kirkossa, missä oli myös liikettä. Mm. On siellä mukaan. Ja runoutta, tanssia ja musiikkia. Joo. Mielenkiintoista.
New Hope-messi. Se oli se. No sit pikkuhiljaa tultiin 80-luvulle pikkuhiljaa. 80. Pori Jatsies tuli mieleen. Vuonna 80 me tehtiin Majen kanssa semmonen, Maija Apojen kanssa semmonen The Voice-niminen levy. Tää Uuden toivon messu, se valittiin vuoden levyksi ja se. Ja Maija kanssa tehtiin sitten semmonen levy The Voice, joka valittiin myöskin vuoden levyksi. Missä Maija käyttää sanattomasti ääntä. Mm. Se Maija, joka... Niin siis nyt? Joo, joka kantaa esitettiin Kainu Jatskemässä. Ai nyt just. Joo, oli hirveä menestys. Joo, hieno, suuri menestys oli. Ai jaha. Ja Maija laulaa paremmin kuin koskaan tänä päivänä. Johtuisiko osa siitä, että se on opettanut ja se on oppinut opettaessaan? Hyvin paljon mahdollista kyllä. Mm. Joo. Kun nuorten kanssa pelaa, niin sitä joutuu tsekkaamaan omaa itsensä samalla. Joo. Kehittävää. Ja. Eli 80 tehtiin täältä Maija The Voice. Joo. Sitten seuraavan vuonna tehtiin yhden mustan laulettajan kanssa, Jeanine Otis. Tehtiin semmoinen Magic Song-projekti, Magic Song-levy. Jeanine Otis laulaa mun sävellyksiäni, tekstin tekijänä on aina Swan Cutler, Amerikan suomalainen sanottaja, jonka kanssa mä oon tehnyt pitkään työtä, 20 vuotta. Yli 20 vuotta ja. Sitten tämä Jeanine Otisin kanssa tehty projekti levitettiin ja testettiin myös Pori Jazz-festivaalilla vuonna 1981, muistaakseni, tai 1982. Jeanine Otis on lahjakas laulettaja, joka on muun muassa tämmöistä vähän tämmöisen funky soul-bändien kanssa. Muun muassa on esiintynyt, muun muassa tunnettu The Cool and the Gang. Tämmöisen bändin kanssa tehnyt työtä. Hänkin on sitten myös hyvin monipuolinen. Joo, hän on tällä hetkellä hyvin aktiivinen artisti New Yorkissa ja tuota mä olin ruvennut sitten tekemään yhä enemmän myöskin tämmöisiä isompi muotoisia töitä tää Uuden toivon messu. Sitten mä tein teoksen, joka meidän Suomi sinfoninen runoilma vuonna 1982 muistaakseni valmistui ja vuonna 1983 se levytettiin Finlandia Recordsille, tämmönen ihan vähän jatsinfonia. Joo. Ja levy ilmestyi vuonna 1983, mutta sitten Suomessa kantaesitys tapahtui vasta 5 vuotta myöhemmin. Elävä esitys vasta 5 vuotta myöhemmin. Ja huom, 88, tammikuun 8. päivä 88, Carnegie Hall, New York Pops Symphony Orchestrin kanssa. Jostain syystä sitten ei Suomessa oltu kiinnostuneita esittämään. Vaikka se oli täällä kuitenkin levitetty. Joo. Silloin. Joo, kaupunginorkesterin. Se oli semmoista omituista, mä en tiedä mikä, semmoista klassisen musiikin ja ei-klassisen musiikin välistä kuilua ja kyräilyä, mitä on koko ajan olemassa. Niin, ettei oikein osattu lokeroida sitä tiettyyn minnekään. Tai lokeroitiin vähän liikaa. Niin. Ja nyt tällä hetkellä tuntuu, jos ajatellaan minkälaisia asioita, niin se on niin kuin rock tai sinfoninen musiikki. Jats on vähän jotenkin kummallisesti jossain tuolla jäänyt vähän jalkoihin. Mm. Jos ajatellaan Helsingin juhlaviikkoja, niin musiikki ohjelmasta. Siellä on tuotu esiin tätä klassista nykymusiikkia ja sitten jotain rockia, mutta sitten on valtava määrä, laaja alue, jotain muuta musiikkia, mitä siellä ei ole ollenkaan. Mm. Tämmöinen jats. Jonkinlainen jatsi ja viihde, niin sanottu viihdemusiikki. Mä inhoan koko sanaa viihde, koska Suomessa on tietysti siitä negatiivinen sana. Että viihde on vaan semmoista vähän viihdyttävää, viihteellistä, mutta se ei ole kovin syvää eikä taiteellista. Mm. Niin on kyllä. Jossain muangokulttuurissa sanoo entertaining. Mm. Jos taiteesta puuttuu tämä entertainment, se on epäonnistunut. Näin. Oli se sitten kuvaama, liikunta, äänitaidetta, kirjallisuutta, mitä tahansa. Jos sitä puuttuisi elementti, niin se on,
sen kielialueen mukaan epäonnistunut. Meillä etsitään meidän tarkoittaa, viihteellisyys tarkoittaa sitä, että se on sellainen kevyt tunne, mutta se ei ole kovin syvä, eikö niin? Joo, näin yleensä käsitetään, se on kun puhutaan viihdetaiteilijaa, niin on se siis... Tämä on sellainen viihdetuokio, nyt voitte viihtyä hetken tässä, joo. Mutta ei mitenkään. Älkää nyt kovin syvästi viihtykö, mutta olkaa vähän kevyesti siinä viihteessä. Kyllä. Kaikkea tämmöistä merkillisiä termejä meillä on keksitty. Mä vierastan niitä niin kamalasti, että mä en uskalla olla missään lautakunnissa enkä missään kokouksissakaan. Eri yhdistelijät, että jos mä oon täällä, niin mä edustan tätä tämmöistä. Kun mä en haluaisi edustaa mitään muuta kuin musiikintekijä laajemmin. Että mitään, että yhdistyksiä vaikka millä mitalla erilaisia, jotka pieniä ryhmiä, jotka ajaa omia etuja. Mäkin kuulun pari yhdistykseen. Suomihan on yhdistysten luvattu. Joo, mutta se on joka paikassa. Ja ne on tämmöisiä yhdistyksiä, on lähinnä tehty sen takia, että ne ajetaan omia etuja ja saadaan niin kuin fyrkkaa ja kaikkea tämmöistä. Ja se on tietysti ymmärrettävä, koska kerran ollaan ammatissa. Mutta mä niin kuin musiikintekijänä, mä vaan haluaisin olla musiikintekijä, enkä olla mikään erityisen ryhmä edustaja. Joo. Mä kuulun Suomen säveltäjiin ja viihdesäveltäjiin, viihdemuusikoihin, samanaikaisesti kahteen tämmöisen yhdistykseen. Ja mä olen vaan musiikintekijä, jos joku kysyy, mikä sä oot. Joo. Joo, siis se on 23 tuommoista. Suomen Sinfonia ja sitten mä tein 85, Kalevala täytti 150 vuotta, mä tein ison teoksen, joka sitten levitettiin myöhemmin, Lemmikäisen tarinaan pohjautuva Umon kanssa. Se oli Umon kanssa. Joo, Umon kanssa levitys ja Passions of a Man oli sen nimi, levyn nimi Passions of a Man. Mm-hmm. Finlandia Records julkaisi sen. Eli nämä on aika pitkälti tämä Finlandia Records julkaissut sun näitä. Joo. Se on. Se julkaisi sen hiljattain vasta CD-nä, nyt se tuli ulos CD-nä. Se on saanut muun muassa Ranskassa jo oikein hyvää vastaanotolle. Joka tapauksessa. Mä menen niin kronologisesti eteenpäin. Joo, 86 oli tämä, se oli toista, 80. Mä olin ruvennut tekemään hirveästi vokaalimusiikkia. Mennään vähän taas taaksepäin. No. Mä ruvin säveltämään suomalaista lyriikkaa, 72. Mä olin säveltänyt Saarikosken runokohtaman Onnen aika. Mm-hmm. Ja se levytettiin Maija Hapojan, se oli Maija Hapojan ensimmäinen Suomen kielinen laululevy, Onnen aikalevy, joka sai hirveän hyvän vastaanoton, 73. Se on vielä tänä päivänä, mutta tykkään siitä levystä. Ja Maija on ihan fantastinen siinä levyllä. Mahtavimpia laulajia, niin vaatimaton ihminen ei koskaan viitsinyt tuoda esiin sitä asiaa, että kun hän on esimerkiksi Yhdysvalloissa ollut konsertoimassa, on aina saanut superhuippuarvostelut. Häntä on verrattu ihan vaan siihen. Ja se on semmoinen ääni, että Maija on täällä täysin matalan profiili ihminen. Jos tarkastellaan häntä, kukaan muu musiikintekijä ei oikeastaan vakavasti suhtautunut, käyttänyt tämmöistä ihmistä instrumenttia täällä kuin minä. Mm. Sähän olet tehnyt todella paljon, joo. Maijan kanssa. No joo, siis ja... Onko tuo Maijan ääni, joka tuot kuuluu? En mä luulen, kyllä se oli näyttää. Kyllä Maija aina silloin tällöin kävisi tässä, kun hän on niin, tässä. Joo, ja me tehtiin siis... Maija oli ensin siinä Like a Fragonard-levyllä, joka valittiin vuoden levyksi, ja sitten Maija oli tällä Onnen aika-levyllä 73, Onnen aika-projekti Saarikosken runoon. Sitten tehtiin pari vuotta myöhemmin, tehtiin Pori Jazz-festivaali vuonna 75 taisi olla, tai 76 salakunnoitettu ikoni, Pentti Saarikosken teksti, semmoinen koko, sai valtava menestys Pori Jazzilla, se oli tosi upea juttu. Meidän yhteistyö Maijan kanssa oli alkanut siitä, se jatkui koko ajan. Me tehtiin 76-77 syksyjä muita laulua, niminen levy, missä oli Aaro Hellakoski ja Lauri Pohjanpää ja Eino Leinoa. Tapani Kansakin olisi mukana Maijan kanssa laulamassa. Sitten me tehtiin Maijan kanssa ja Harri Saksala oli mukana näissä laululevyissä. Ja
Ja sitten jos mennään 80-luvulla Maijan kanssa vielä Kuutamo metsässä, niin me sen hienon levy, joka sai aivan liian vähän huomiota osakseen mielestäni, niin jostain syystä se meni jotenkin kummallisesti. Se on toivottavasti julkaistaan CD:nä jossain vaiheessa, koska se on ihan hyvä levy. Ja Maija pitäisi tuoda esiin paljon enemmän, mitä Maija nyt aktivoida itseäni Maijan suuntaan joka tapauksessa. Mutta jos mennään siis 86-87, mä tein, rupesin tekemään, mä en ole, mitähän mä oon tehnyt, mä oon tehnyt vaikka mitään. Velelleni Pekalle mä sävelsin semmoisen kontrabassosarjan. Aha. Joka me levytettiin. Se levyn nimi oli Song for My Brother. Joo, ja milloin tämä oli? Milloin ihmeessä tämä oli? 80 jotain. Kuitenkin 80-luvulla. 80-luvulla, joo. Joo. Ja. Miten kuoromusiikkia? Vähän pikkuhiljaa ruvettiin lähestyä 90-luvun. Mä tein yhä enemmän töitä Yhdysvalloissa. Ja niin, eli sulla on periaatteessa sulla on koti siellä ja sulla on koti täällä. Joo. Vaikka kyllä mä nyt enemmän täällä on. Ai tällä hetkellä taas olet tehnyt. Pysyvästi tuolla mä enemmän täällä. Yhdysvallat on vaan sanonut, niissä käydään silloin täällä tekemässä tätä projektia, mutta kyllä mä täällä. Joo, mutta et silloin 80-luvun lopulla vielä olet on, enemmän. On meillä vielä pieni luukku tuolla New Yorkissa. Meillä on sellainen vuokrakämppä, joka mä aina vuokrataan pois, kun me ollaan sieltä pois. Joo. Ihan Lincoln Centerissä, Metropolitan Opera vastapäätä, ihan fantastinen sijainti. Mm. Ja New York on New York, se on se mahtava kaupunki, vaikka se on vähän museoitunut tällä hetkellä. Että siis se buumi on mennyt ohi, se tietysti tämä jazz-buumi, sehän on mennyt kansainvälisestikin ohi joka maassa. Mm. Se aikakausi on muuttumassa joku toiseksi aikakaudeksi, mutta tapahtuu jotain muita musiikkia, sitten saa nähdä, missä tapahtuu seuraava iso buumi. Mm. Ja mä tuossa 90-luvun alkupuolella sitten mä Savonlinnan oopperajuhlien kanssa joudun tekemisiin ja tehtiin yksi semmoinen merkittävä teos sinne, Perfect Harmony, täydellinen tasapaino. Mm. Mustan tekstitekijän librettoon. Mustia lauleja, 5 kappaletta New Yorkista, semmoinen Opera Ebony-niminen yhdistys. Ja Savonlinnan oopperakoulu ja sitten Jatsmäni, tämmöinen fuusioteos myöskin. Mähän on pelkkää fuusioita koko ajan äijä tänä päivänä. Mua ei kiinnosta yhtään soittaa sitä musiikkia, mitä me tehtiin 25 vuotta sitten. Semmoista niinku perusjatsia. Koska ne elementit on kuitenkin mun musiikissa koko ajan. Siitäkin huolimatta, että operoimme jonkun Simfis-bändin kanssa tai jonkun kuoron kanssa. Mä vaan etsin uusia soundeja ja uusia tämmöisiä koneistoja. Kyllä. Improvisaatiolla on aina äärettömän ratkaisevan tärkeä osuus meikäläisen musiikissa. Oli kysymys pienet tai isot kokoonpanot. Että laulumusiikki tai instrumentaalimusiikki, se on aina ja sinfoniorkesterista mä tein Maailman terveysjärjestölle teoksen, joka on Hearts. Sinfoniorkesterille, radion sinfoniorkesteri kantaa sitten se, ja se tuli levyllekin ja kriitikot oli kauhuissaan siitä. Ja se oli oikein hykettelin käsien, että mä tästä kävin juuri suurin piirtein niin kuin aavistinkin. Ja oli hirveän vähän harjoitusaikaa teokselle ja soundit oli vähän jäi kesken salissa. Mm. Et se akustinen kokemus oli aika vaikea kuulijalle siinä tilassa. Mä ymmärrän kriitikkojen suhtautumiseen, mutta se kuitenkin levytettiin se. Se kyseinen versio on levyllä nyt. Ai juuri tämä sitten, mikä tämä versio on levyllä. Kesken nyt. Joo. Joo. Mutta se tietysti miksaustudiossa saatiin vähän paremmin soundia olla kuin siellä kuulotilassa, siellä siis kulttuuritalon salissa. Joka tapauksessa on sinfoniorkesterille ja jazzorkesterille tehty teos, joka nyt sitä kohtaan on tunnettu suurta kiinnostusta Yhdysvalloissa, St. Louisin sinfoniorkesteriin. Mua se on kiinnostunut sitä. Ja
siis se Suomi Sinfonia että Hearts, sydämet. Joo. Ne on tämmöisiä orkesteriteoksia. Ja näiden sitten tämä Perfect Harmony isolle kuorolle ja orkesterille tämmöiset teokset. Nämä oli semmoisia isoja. Joo, ja Uuden toivon messu jo aikaisemmin. Niin, silloin. Että mä olin tehnyt ja sitten pussitte Big Bandit ohjelman Umolle. Mä olin Umon perustaja ja jäseniä kirjoittanut. Mä olin johtamassa Finnish Jazz Workshop-orkesteria Lontoossa, jos tästä samasta workshop-orkesterista tuli sitten vuotta myöhemmin Umo. Joo. Tätä mäkin olin perustamassa. Että nämä isot muutokset teokset tuli kuvioon sitten ja sitten Kansallisopera tilasi muuta 90-luvun alkupuolella tilasi muuta sitten operan, joka valmistui viime vuonna. Mm-hmm. Ja nyt harkitaan, että se esitettäisiin 99. Tämmöstä. Katsotaan, missä esitetään, kun se operatalossa tai areenahallissa, jossa niin. On myöskin loistavat mahdollisuudet tehdä. Ja että siellä on ilmeisen hyvä akustiikka. On, siellä on erittäin hyvä akustiikka vahvistetulle musiikille erityisesti. Joo. Ja mä olen kuuntelemassa. Mä menen tänään kuuntelemaan 3 bassoa. Aha joo, siellä on tänään tosiaan. Mä menen kuuntelemaan, mitä se orkesteri, mitä se sanotaan. Mä uskon, että se on tuolla on aika hyvä. Joo. Ja siis yksi kaikkein merkittävimpiä projekteja, mitä mulla on ollut, joka oli semmoinen 4 vuoden tuskallinen projekti, joka alkoi 90-luvun alusta. Mä tutustuin laulajan Helen Merrillin. Mä olin April Jatsissa esiintymässä ja Helen Merri tuli sen laulamaan. Mä säästin ne Heleniä. Ja sen esitymisen yhteydessä mä kerron Helenille, että mulla on lauluja. Ja hän pyysi mua lähettämään. Mä lähetin hänelle sitten New Yorkiin lauluja. Mä tietysti unelmoin, että hän olisi tehnyt laulun jonkun mun kappaleen levyttänyt. Hmm. Hän ilmoitti sitten mun hämmästyksen, että haluaisi tehdä kokonaisen levyn mun biiseistä. Ja hän valkkasi sitten kappaleet ja sitten sovittajaksi saatiin huippuamerikkalainen sovittaja nimeltä Tori Zito, joka teki muun muassa nyt Streisandin uusimpaan filmiin musiikkia ja yksi Amerikan huippusovittajia. Jaa. Tori teki kaikki sovitukset mun kappaleihin ja Helen tuli tänne ja levytti sen Tapiolan sinfonietta, suomalaisia muusikoita, Pekka Sarto, Juhani Aaltonen, Juha Björninen, rumpali Terry Clark, huippurumpali New Yorkista tuli tähän levytykseen. Ja Tori Sito, kapellimestari ja sovittaja, johti tämän levytyksen. Ja mä kokosin orkesteria, me soitettiin sen. Levy ilmestyi ja se ilmestyi. Just ihan hiljattain ja tänä vuonna ilmeisesti just pari viikkoa sitten Ranskassa ja nyt tässä kuussa Japanissa ilmeisesti saa Ranskassa erittäin upea vastaanotto. Ja semmoinen säveltäjän ja nimenomaan lauluntekijän haave, että joku tommoinen laulaja tekee levyä. Se on ehkä, kyllä kaikki levyt on mulle tärkeitä, mä oon tehnyt vaikka minkälaista, mä oon levyttänyt aika paljon musiikkia ja kirjoittanut muun muassa Juhani Aaltoselle hyvin paljon musiikkia. Ne Junnu unohtumaan, että me tehtiin Juhani Aaltosen kanssa merkittävä huilujuttu nimeltä Fun Fantasia, joka Finlandialle levytettiin myöskin. Juhani soittaa siinä teoksessa, on omistettu Junnulle, kirjoitettu 4 huilulle, Piccolo, C, Aalto ja bassohuilu, ja Junnu soittaa eri osissa eri huiluja. Jaa. Me kierrettiin tällä teoksella Suomen nämä salit ja hyvällä menestyksellä. Ja tämmöisiä pienimuotoisia, mä oon tehnyt pienimuotoisia teoksia. Mä läheisille kollegoille, esimerkiksi Maija Hapojalle, Pekka Sarmannolle ja Juhani Aaltoselle omistanut teoksia. Mm-hmm. Sitten yksi merkittävä juttu, jonka mä tein, saksofonivirtuosi, ehkä tämän hetken merkittävin saksofonisti elävistä saksofonisteista, Sonny Rollins, pyysi mua yhteistyöhön orkestroimaan ja sovittamaan sinfoniorkesterille ison teoksen, joka koostuu. Hän antoi mulle semmoisia pieniä teemanpätkiä ja sanoi, että yhdistäneet. Mä tein sitten 1 tunti 20 minuuttia kestävän valtavan teoksen. Mä joudun siinä säveltämäänkin paljon materiaalia, ettei se ollut pelkästään. Mut joka tapauksessa tehtiin tämmöinen konsertto tenorsaksofonille ja sinfoniorkesteri, jonka mä kävin sitten johtamassa Nipponen sinfoniorkesterin kanssa. Tämä esitettiin, kanta esitettiin ja se ja nauhoitettiin ja se video on nyt saatavilla kaupallisesti myynnissä. Se videon nimi on Saxophone Colossus.
siinä on myös siinä meidän haastettava. Tämä oli yksi tärkeä projekti, semmoinen työ vuodelta 1986. Mm. Että on ollut onni matkassa, että on saanut tehdä työtä tämmöisten niiden henkilöiden kanssa, jotka on vaikuttanut musiikilliseen kehitykseen jo tuolta opiskeluvuosilta lähtien. Kyllä. Ja sulla on yleensä sit nämä sun sävellysprojektit, ne on pitkäkestoisia aina. No, mulla on pieniä pikkulauluista isoihin teoksiin saakka. Joo, mutta et kuitenkin, että just näitä isoja teoksia, niin niihän menee vuosikausia varmaan sitten. Vai kyllä menee. Tämä Helen Merrill-projekti oli siitä hirveä. Mä yritin saada tukea sille. Mm. Levytystukea näistä säätiöistä musiikkiin. Mä en sano keneltäkään mitään siihen. Joo. Mutta sen sijaan muulta kuin musiikkiteollisuuden edustajilta sain kyllä tukea lopulta. Aha. Meritapankki tuli ja sponsori ja pelasti muuten. Mä 4 vuotta yritin saada rahoitusta tähän levytykseen. Just kaikilta esikiltä ja... Joo, ja plussit kaupallisilta instansseilta, kaikilta firmoilta. Joo. Ja se oli sitä pahinta lama-aikaa juuri, hirveätä lamaa. Se oli niin hirveä projekti mulle. Ja moneen kertaan ajattelin, että mä luovun toivosta, että tämä ei ikinä toteudu Helen Merrillin kanssa. Että mä ikinä tätä rahaa kasaan, koska orkesterin ja sovitusten maksaa, se tuli maksaa paljon tietysti. No sitten kuitenkin mun vaimoni Annabelle, joka on amerikkalainen, nyrkkiläinen, hän on rohkaisi mua, että älä luovuttaa, niin loistavaa ajatus, älä ikinä. En mä tietenkään, että itse asiassa olisi tietenkään luovuttu, mä oon paha sisunen kunni, että mä kyllä hampaat tirvisemään. Ja luoja lykky saatiin se tehtyä. Ja nyt se levy on sitten juuri tullut kansainvälisen markkinoille. Ja varmasti, mä en tiedä siis miten täällä Suomessa tämmöinen asia noterataan, että tämän tasoinen laulaja, että levyttää suomalaisen sävyyteen teoksia. Onko sä kuullut tästä levystä mitään? Mä oon jonkinmoista, mä oon kuullut, että... No, onko tästä paljon puhuttu? Ei tästä ole paljon puhuttu. Joo, sitä mä ihmettelen syvästi, miten esimerkiksi nämä meidän jatspiirit suhtautuu tämmöiseen. Joo, ei siitä kyllä paljon ollut mitään. Niin sanotut jatspiirit. Joo. Mä en ole nähnyt missään kritiikkiäkään koko levystä juuri. Edes kritisoitu sitä levyä. Aikamme merkittävin ehkä valkoinen jatslaulaja on tehnyt levy. Mm. Ja suomalaisen sävelten. Siis jopa tämmöisenä, sanotaan tämmöisenä ilmiönä. Nyt on pakko nostaa vähän omaa ääntää tässä tilanteessa ihmetellä. Mm. Mutta mä luulen, että mä oon tehnyt paljon sellaisia asioita, jotka noteraataan hieman myöhemmin. Niin joo, että siinä on sitten semmoinen muutaman vuoden viive. Mä muistan, että kun se Suomi-sinfonia tehtiin, niin kesti 5 vuotta ennen kuin se teos esitettiin. Joo. No, Aarre-Merikan tuossa ei odottaa 50 vuotta. Niin. Siis mä oon ollut onnekas, kun mä oon saanut paljon teoksiani esille, että mä en mitenkään valita sitä päinvastoin. Mä olen nöyrä. Kaikesta osakseni tulleesta. Mutta mä kuitenkin siis tuo Helen Merrill-juttu, se on mun mielestä se on mulle henkilökohtaisesti ollut semmoinen uraani kaikkein merkittävimpiä ja ohimpia haasteita. Mm. No nyt ihan sitten asiasta toiseen, tämäkin kyllä tietysti liittyy hirveän paljon sun työhön ja muuhun, mutta kun sä just kerroit tuosta Helen Merrill-jutusta, että sä joudut niin paljon kiertämään ja miettimään, että miten sä saisit tämän rahoituksen hoidettua, niin miten yleensä toi taloudellinen puoli, että miten se tässä, että oot sä useimmiten, no tilaustyöt tietysti on asia ihan erikseen, että niistähän nyt maksetaan, mutta just jos sä haluat niin kuin kehittää jotain ihan tiettyä omaa itseäsi, joudut sä aina etsimään siihen sen sponsorin ja muuta, että miten yleensä tämä niin kuin taloudellinen toimeentulo muusikon ja säveltäjän ammatissa on? Multa ei ole tilattu töitä tässä maassa. Helsingin juhlaviikot tilasi multa 70-luvulla. Joo. Jats Vesperin 85 tilasi Joensuun kaupunki multa Kalevalan 150-vuotisjuhlajutun.
Kumo ei ole koskaan tilannut multa yhtään sävellystä. Mm. Vaikka mä oon ollut perustajajäsen. Joo. Yleisradio ei ole tilannut multa juuri koskaan mitään. Mm. Siis tilaustöitä mulle ei ole tullut. Mä oon joutunut itse keksiin kaikki projektit. Ja Savonlinnan oopperajuhlat. Savonlinnan oopperajuhlat. Jatspiirit ei ole tilannut muuta mitään. Joo, että ne on aika muista piireistä tullut. Joo. Nämä tilaukset on tullut aivan muista piireistä kuin jostain jatspiireistä. Musta tuntuu, että mä olisin välillä ihan jatspiirien ulkopuolinen edustaja. Mä olisin ulkona näin. Siis tavallaan se on mulla niin kuin hirveän hyvä juttu, että mä näin, koska mä en halua kuulla mihinkään tämmöisiin klikkiympyröihin. Mm. Mutta olen, mä kuulin vähän on no man's land pohjalta. Ja toisaalta mä en ole mikään tilaustyön tekijäkään. Niin, että sä haluat mieluummin luoda sitä ihan omaa. Silloin kun muuta tilataan, niin on muutaman tilauksen kyllä on kieltäytynyt. Mm. Koska mä oon todennut, että tää ei ole mun niin kuin, tää ei sovi mulle. Joo. Ja ylipäätänsä ottaa kyllä sitä itse taiteilija. Mä sanon vaan sitä, että mulla on tilattu mainosfilmimusiikki. Tällaisia. Ja. Mutta sanoisin nimenomaan, että niin sanottu jatspiirit ei tilannut muuta juuri mitään. Ei Yleisradio, ei Jatsliitto, ei Umo. Mm. Ja. Ani harvoin sieltä kukaan ottaa mitään yhteyttä millään tavalla. Joo, eli sä oot joutunut sitten tavalla tai toisella itse rahoittamaan nämä. Joo, tietysti. Joo. Ja itse mä osaan, itse joutuu kehittämään erilaisia projekteja ja esittämään sit niitä, verbalisoimaan niitä. Mä yrittää saada niin sponsoreita tukea. Tietysti tukea on tullut Luses ja Esek, nehän on ollut hirveän hyviä tukijoita siis. Mun esimerkiksi levytysprojekteissa ja tämmöisissä niin, lähinnä just näin. On ollut erittäin hyviä. Ja musiikin tiedotuskeskus on ollut, tämmöiset organisaatiot on ollut hirveän hyviä. Musiikin tiedotuskeskus tekee valtavasti työtä meikäläisen. Ja nyt viimeaikaisesti musiikkikustantaja on, Chappelle on aktivoitunut tavattomasti meikäläisen suuntaan. Mm-hmm. On nähnyt. Näin meikäläisiä ja levyyhtiö Finlandia Records. Mun täytyy antaa nyt pisteitä näille. Kovasti. Ne on tehnyt paljon mun eteen. Joo, no ilmeisesti he ovat saaneet sitten myös ulkomailta päin myönteistä palautetta. Ja. Joo. On ilo, voisin iloisena sanoa, että vaikka tämä ala on niin vaikea, esimerkiksi nuottikustannus ja nuottibisnes ja äänenlippis on hirveän, nämä on hirvittävän vaikealla. Ne on koko ajan niin kuin kriisissä ja tavallaan niin kuin se on huonontunut koko ajan se tilanne, varsinkin äänenlippis myynti. Ja se kilpailu on koventunut ja raahistunut, se on hirveän raakaa. Ja tästä taiteille joutuu olemaan liikemies. Niin. Sun täytyy pystyä motivoimaan, miksi sä teet musiikkia. Mm. Sun täytyy pystyä myöskin jollain tavalla selittämään. Sulla täytyy olla motivaatio sen musiikin tekemiseen. Tietysti yksi ainoa motivaatiohan se on ikuisesti, se on aina se sama. Teet musiikkia, joka kommunikoi vastaanottajan yleisön kanssa. Mm. Se on kommunikaatioväline ja tunteiden ja kaikenlaisten viestittäjä. Et sitä joutuu, aina kun tekee jonkun uuden projektin, joku teoksen sävellykseen, sitten yrittää saada siihen jotain rahoitusta, että voi toteuttaa sen esimerkiksi harjoittamisen, esittämisen, nauhoittamisen. Tässä yhteydessä joudut katsoa peiliin tiukasti, onko tämä nyt niin hyvä juttu, että sä voit mennä kirkkain silmiin
esittämään, että mulla on tämmöinen, tarjoan teille tämmöistä. Ja tavallaan niin kuin yhteistyöehdotusta jollekin sponsorille esimerkiksi. Mm. Ei ole kysymys pelkästään rahan kerjäämistä, anna mulle fyrkkaa. Vaan että mitä mä voin antaa takaisin. Mm. Mitä mä voin esimerkiksi kiertueiden sponsoroimista, konseptien sponsoroimista ja äänilevyjen. Nämä on niin kuin semmoista jokapäiväistä. Tässä täytyy olla liikemies niin, myöskin. Että se ei riitä pelkkä se musiikki- ja säveltämisen taito. Ei millään riitä. Ei, joo. Tämä halusin hirveän hyvin tähän. Ja, ja kaikille niille, jotka lässyttää jotain siitä, että puhuu musiikin kaupallisuudesta tai epäkaupallisuudesta. Jos olet ammatti-ihminen, teet musiikkia, niin totta kai sä haluat tehdä sitä musiikkia, jotta ihmiset kuuntelis ja sä salaa toivot, että jopa tykkäisi siitä. Niin. Eikö niin? Kyllä. Muutkin kuin Bernstein, joka halusi, että kaikki rakastaisi hänen musiikkiaan. Joka ikinen ihminen. Niin, eli siis jokainen musiikin tekijä tietysti toivoo, että tämä löytäisi vastakaikun se mitä tekee. Että itsekseen nyhertele nurkassa tai ettei jollakin kollegalle tai jopa jollekin kriitikko tuttavalleen pelkästään. Tai mä oon Kainuun Jatskeväen taiteellinen johtaja. Joo. Tässäkin on semmoinen asia, että me Unto Torniaisen kanssa, joka on ohjelmapäällikkönä siellä, niin me istutaan ja pidetään palavereja ja mietitään, että miksi me tehdään musiikkitapahtumaa. Kelle sitä tehdään? Tehdäänkö sitä kahdelle kollegalle, kriitikolle, vai tehdäänkö sitä ihmiselle? Koska on selvästi havaittavissa semmoisia mielipiteitä, nyt just yksi Kainuun Jatskeväet oli päättynyt ja jos ajatellaan Kainuun Jatskeväet esimerkiksi, niin se on, tämmöinen musiikkitapahtuma, sitä voi verrata tämmöiseen yhteen sävellykseen. Kyllä. Sä tarjoat musiikkia. Joo. Joillekin kuultavaksi. Musiikkitapahtuma, tästä tapauksessa Kainuun Jatskeväet, tämä oli hyvä, että tuli tämä Kainuun Jatskeväet. Tämä on nyt 13 vuosi, kun mä olen siinä mukana. Joo. Ja me solmittiin yhteistyösopimus Pori Jatsin kanssa viime sunnuntaina. Joo, siitä oli jo lehdessä. Joo, se on upea juttu. Jyrki Kangas ja Kainuun Harri ja Unto Torniainen ja minä. Me allekirjoitimme paperi, historiallinen paperi. Ensimmäistä kertaa, kun kaksi festaria tekee yhteistyösopimuksen. Joo, mutta siinä just todettiin se, että kun maantieteellinen sijainti ja ajallinen sijainti on niin erilaiset, että niin, ne tukee toisiaan. Joo, ei häiritse, vaan tukevat toisiaan. Niin. Et miksi tehdään se, että se on Kainuun Jatskeväet, se on Pohjois-Suomen tämmöisen musiikin tapahtuma. Se palvelee aika laajaa aluetta, se on harvemmin asuttua seutua, niillä on vähemmän tarjontaa siellä, musiikkitarjontaa yleensäkin. Ja se pitäisi olla niin kuin monipuolista tämmöistä renesanssiajattelua, niin kuin multimusiikkifestivaaliajattelua. Että siellä on monenlaista musiikkia. Tämmöinen hirveä, semmoinen puristinen. Onhan se kiva, että on tämmöisiä. Mä tykkään esimerkiksi Viitasaaren musiikin ajasta. Ja siinäkin on jotain hyvää. Ja ehdottomasti, ja mä oon ollut siellä esiintymässä pari kertaa, mä tykkään tämmöistä erityisfestivaaleja, jotka on erityisesti keskittynyt esimerkiksi moderniin musiikkiin. Ja johonkin tämmöiseen. Kyllä niillekin pitää oma sijansa. Okei, kaikkihan maksaa. Mm. Pori Jazz on ainoa se on niin kuin kaupallisesti menestynyt festivaali, ja Jyrki ja tietysti aina otsaryppyiset kriitikot välillä on aina tölvässy siitä, että se ottaa. Mutta siitä on tullut tämmöinen, Jyrkistä on tullut hyvin renesanssimaista ajatteleva henkilö. Hänenkin festivaalissa oli aikaisemmin paljon puhdasoppisempi. Mm. Nyt siitä on tullut paljon likaisempi. Mä tykkään siitä, että ei ole niin puhdasoppisia. Joo, ei tuijoteta yhteen. Ei, siis jos mä oikein kriittinen on tämmöisiä erityismusiikkifestivaaleja kohtaan, mä haluaisin sanoa näin, että ne palvelee kyllä tämmöisiä määrätyn musiikin alan ammattilaisia, heidän pyrkimyksiään omalla tavalla kehittää heidän erityismusiikkejaan. Mutta laajempaa yleensä kuljakunta ei palvele ollenkaan. Ne palvelee vaan sitten määrättyä sitä pientä harrastelijaporukkaa, asianharrastajaporukkaa, joka on vihkynyt. Ja totta kai siellä voi tapahtua uskomattomia hienoja juttuja, siellä tapahtuukin aina. Ja
aika akateemisen atmosfäärin ympäröimiä tämmöiset nykymusiikki ja kokeilevat uudemman musiikin elektroniin ja muut musiikkifestivaalit. Ne tulee semmoisesta konservatorisesta maailmasta ja akateemisesta maailmasta hyvin paljon yliopistollista. Ja kaikki kunnia sille, mutta sitten kun menee semmoiseen musiikkijuhlaan, missä sä voit kuunnella lasten musiikkia, jazzmusiikkia, bluesia, kamarimusiikkia, elektronimusiikkia, balettia, katsella musiikin tahdissa, musiikkiteatteria, tämmöiseen musiikkitapahtumaan, niin sehän on ihan fantastista. Sehän on ihan, siinä on kaikille jotain. Siinä on kaikille, ja ihminen kun menee semmoiseen tilaisuuteen, se joku, sanotaan joku nykymusiikin digger, joka on ahdasmielistä tai tiukasti, tai joku jazz-digger, joka vain jatsia kuuntelee, se huomaamattaan se tulee, mulla olisi muutenkin musiikkia, huomaa rikastuvansa, ja oma perspektiivi laajenee. Ja tämä tämmöinen oma fakkiintuminen, mä oon pyrkinyt pääsemään tietoisesti eroon omasta fakkiintumisestani ja suvaitsemaan kaikenlaisia musiikkeja. Ja Kainuun jatskivät pyritään pitämään tämmöisenä renessanssin poikkitaiteellisena musiikkifestivaalina. Ja me tarkoitukseni takaisin säveltäjää ja musiikintekijää, kun mä teen bändin kanssa duuni tai sävelän jotain biisejä, niin sitten kun se juttu on valmis, sitä mennään jonnekin, se täytyy olla niin hirveän hyvä sitten, että joku olisi kiinnostunut, näkisi siinä jotain, että tämähän on niin komeita juttu, että me haluamme olla mukana tässä, eikö niin, tukemassa tätä asiaa, ja me saamme itsellemme sitä jotain myöskin, jotain, jos joku sponsori tai joku tämmöinen järjestäjä, joku ihan toisen liikemaailman edustaja. Ja se on hassua, että tällä tavalla, jos vaikka taidemaailma ja liikemaailma niin kun rupeaa yhä enemmän, jopa urheilu ja musiikki ja taide tulee varmaan tulevaisuudessa tekemään yhteistyötä. Voidaan perustaa, voi rupeaa tekemään sellaisia tapahtumia, missä on urheilutapahtumia ja musiikkitapahtumia, kulttuuritapahtumia, taidetapahtumia. Sehän on sinänsä ihan mielenkiintoinen. Joo, koska se olisi ihan hauskaa tehdä semmoistakin, koska kulttuurin eri muodot löytää toisiaan. Koskettaa toisiaan. Tuli vaan mieleen Areenahallista. Siellä pelataan lätkeä, nyt sinne tuodaan operaa kohta. Tänään on aina Vassot Jylisee siellä. Et silloin taiteen, oikeastaan puhumalla liikemaailman ja taidemaailman yhteistyöstä, niin mä tahdon sanoa sitä, että mä koen niin, että jos joku taiteilija on liikemaailman kanssa tekemisissä, että pärjätäkseen sen liikemaailman kanssa oikein kunnolla, hänen tulisi korottaa omaa taiteellista tasoaan ja pyrkimystä. Eikä ajatella näin, että jos mä oon jossain kaupallisen maailman tekemisen liikemaa, joka ajattelee vaan fyrkkaa, että mun täytyy tehdä vaan niin sanottua kaupallismusaa ja kitinkattia. Päinvastoin. Sitä tulee tuutin täydeltä joka puolelta. Joo. Eli siis, jos mä puhun nyt omaa kokemuksista, niin tietysti jos mä menen tekemään jonkun mun työni kanssa ja jalat täristeen jonkin sponsorille, että onko tämä kyllä hyvä teidän mielestä, tuutte sitten mukaan tukemaan tätä levyttämistä esimerkiksi. Niin mun täytyy todella pyrkiä panemaan parasta niin, että se olisi niin hyvä kuin mahdollista. Ja korottaa rimaa koko ajan. Joo, ja saada heidät vakuuttuneeksi, että se on hyvä. Joo. Ja tässä vaan terveisiä kaikille kollegoille, että siitä vaan ihan samanlaisia, eikä ajatella, minä istun täällä norsuluutornissa, enkä halua lähelläkään mitään liikemaailman kaupallista maailmaa. Se ei käy. Mä olin Pariisissa 2 kuukautta nyt. Mä aloitin joka aamu, olin 2-3 tuntia flyygelin ääressä, sävelsin. Sitten illat mä kävin tapaamassa, etsin. Iltapäivät kävin tapaamassa sanoittajia, etsin tutustunut sanoittajiin. Kävin tutustumassa kustannusfirmaan. Että mä aloitin niin kuin tästä luovasta, ja sit mä siirryin suorittavaan puoleen. Suorittamaan ja tämmöiseen sosiaalisempaan puoleen ja käytännössä taloudellisiin asioihin myöskin. Joo. Että nämä kaikki tulisi olla sulassa sopusoinnussa mun mielestä. Varsinkin jos on kysynyt saman tulot ansaitsee, että sun pitää saada rahaa siitä, että sä teet työtä. Niin, täytyyhän itsekin elää. Täytyy, joo. Elää ja elättää perhe. Joo. Nyt juuri tehtiin uusi projekti,
kirkonpäivillä esitetään kesäkuun 6. päivä Maijaapojan kanssa semmoinen Trinity-niminen teos. Eli kolmiyhteys. Joo, Trinity, kaikenlaisia kolmioita. Mä rakentelin mielessäni kaikenlaisia kolmioita. Vapaus, veljeys, tasa-arvo, ristiriita, sovinto, isä, poika, pyhä henki, niin poispäin. Vaikka mitä tähän tämmöisiä. Ja. Kolmonen on tämmöinen maaginen luku. Ja me yritetään nyt saada sille sitten tukia, sponsoria esimerkiksi. Nyt on siinä vaiheessa, että saataisiin se levylle ja kiertue. Ja kaikkea ihan tyypillistä muusikon arkipäivää. Mm. Mä oon säveltänyt se, me ollaan harjoitettu se Kainuun Jätskevässä hienolla menestyksellä sisään ajettu ja nyt sitten tästä eteenpäin kirkonpäivillä vedetään se uljasti ja yritetään saada sitten se tuonne maakuntaan. Mm. Mutta se vaatii hirvittävästi organisatorista työtä, monta puhelinsoittoa ja neuvottelua ja nimenomaan mä joudun tekemään sen. Niin, ei ole agenttia, manageria meidän alalla, joka kykenisi näitä hommia tekemään. Suomessa ei ole tämmöisiä. Suomessa ei ole tämmöisiä ja ehkä välttämättä se ei pysty se manageri hoitamaan niin hyvin kuin sä pystyt ehkä itse. Ei, ne pysty puhumaan, verbalisoimaan jotain, joku uusi teos, joka on tehty. Niin. Se on hirveän vaikea panna joku manageri suut, kuulkaa, sitä on tämmöistä ja tämmöistä ja tämmöistä. Tämä on todella vaikea paikka. Mm. Se on eri asia, jos mä markkinoidaan jotain 200 vuotta sitten tehtyä musiikkia, jonka kaikki tietää. Me haluaisimme, tulisitteko te sponsoroimaan tämän Bachin Matteus Passion levytystä? Joo. Kaikki tietää, Johannes Passio tai Matteus Passion. Kaikki tietää Johann Sebastian Bachin sponsorit. Ei tarvitse esitellä, mutta silloin kun sä teet uuden kaman esimerkiksi, niin siinä on hirveä. Se vaatii kirjallistakin lahjakkuutta. Joo, verbaalisti ja kirjallisti. Kyllä. Ja saada tosiaan vakuuttuneeksi. Niin ja sitten kielitaito on viitaten myös kielitaito. Niin, koska sitä on kansainvälisiä sponsoreita ja kansainvälisiä yhteyksiä. Joo. Et siis. Joo, eli tästä nimenomaan sponsoroinnista ja tämmöisestä sulla tulee suuri osa tuloista. Kysytään nyt vielä, että ootko sä saanut jonkinmoisia apurahoja tai no, muuta? Siis se, että mä oon kyennyt tämmöiseen, mä en tiedä, mun teosluetto on aika hirvittävä suuri. Mm. En tiedä, kuinka paljon mä uskas sanokkaan, mutta nyt on ihan kauhea määrä. No, osaatko sä suurin piirtein sanoa? On jo pari tuhatta. Niin. Mä en tiedä, kuinka teosto on rekisteröity. Mä en muista, että vaan vähän vajaa 1000. Joo. Mut mulla on tämmösiä yksittäisiä pieniä, esimerkiksi lauluja ja kaikkea tämmösiä, on aivan hirveä määrä tuolla. Että mä en ole minnekään rekisteröitykään vielä. Mut niitä on hyllyllä, niitä on niin paljon vaan valmiina ja odottamassa vaan sit jotain. Tulee sopiva esittäjä. Ja joo, siis 100 vuoden päästä, että ilmeisesti kun mulla on niin paljon kamaa. Niin. Valtio 15-vuotiaan taiteilijapuraa. Ahaa. Se on mahdollistanut. Se on ollut mulle ratkaisevan tärkeä. Että sä oot yleensä pystynyt tähän työntekoon. No sen myötä mä en ole voinut ottaa mitään vakituista työtä. Joo. 15 vuotta. Mä oon ollut täysin freelance. Mulla ei ole mitään vakituista. Tietenkään se on kielletty. Sä et voi ottaa. Jos sä saat 15-vuotisen apurahan, niin sun täytyy olla vapaa taiteilija. Kyllä. Ja näin ollen esimerkiksi joku muu duuni, joka saattaisi olla paljon isompi palkka, niin se on jäänyt ottamatta. Mm. Kuin valtion taiteilijapuraa, isompi palkkana. Siis se on myöskin aiheuttanut sen, mutta mä oon halunnut olla vapaa. Mm, sä oot saanut kuitenkin tehdä sitten ihan joo. Sitä, mitä olet halunnut. Ainakin mä koen sen, että mä oon tehnyt vaikka. Kyllä mä koen, että mä oon tehnyt sitä, mitä mä haluan. Joo. Ja olet kuitenkin, sillä tavalla voi sanoa, että olet kuitenkin taloudellisesti toimeen tullut, että et ole nälkää nähnyt, etkä. Ei, täytyy mennä kohta syömään tästä, mitä hyvänä aika mulla onkin.
Mulla on treffi, mutta täytyy lähteä syömään. No niin. Okay. Mun tapa menee kello 12 eikä. Joo. Okei, mutta me olemme tässä keskustelleet paljon, että kysytään nyt sitten vielä ihan loppuun, että mitä yleensä, sä puhuit tuossa aikaisemmin, että tavallaan tämä jatsin aika on ohitse, mutta miten sä yleensä näet suomalaisen jatsin tulevaisuuden? Mä tarkoitan, että jatsin, kun tämä jats-buumi on ohitse, niin kun maailmassa sanoi vähän pirullisesti, että jazz is dead, niin. Se tarkoitti sitä, että se huippu, se, kun määrätyn aikakauden henkilöt nämä suuret nimet, Miles ja Dizzy ja nyt viime Sonny Rollins, joka on vielä hengissä, ja niin. Helen Merrill on hengissä. Nämä on tämmöisiä määrätyn aikakauden alkuperäisihmisiä, joita matkitaan ja imitoidaan hirveästi, joita jumaloidaan. Nyt ei ole tämmöisiä suuria eläviä nimiä tähtiä tuolla taivaalla, jotka johon kaikki tuijottaa nuoret soittajat. Niin, ei tällä hetkellä ei ole. Ei, se buumi on mennyt ilman muuta ohi. Mutta sen sijaan tämä improvisoidun musiikin perinne se on tullut pysyäkseen ja se on löytänyt tietään Oulu täällä Helsingin popiatsopistossa esimerkiksi. Sehän on fantastinen. Tämä musiikki, tämä improvisoitu rytmimusiikki, afroamerikkalainen, mitä latinalainen, mitä tahansa, intialainen, se on tullut jäädäksi, on syntynyt maailmanmusiikki-ilmiöitä kaikenlaista ja koko ajan uutta niin sanottua jatsia, jolle sitten kirjoittaja parat joutuu jotain uusia termejä. Mm. Tehdään koko ajan uutta musiikkia, nämä musiikin rungosta kasvaa niin hirveästi oksia koko ajan, että kukaan ei pysy perässä. Mutta joka tapauksessa tämä improvisoitu rytmimusiikki, nimeltään jats, on tämän vuosina merkittävimpiä ilmiöitä ja se on jättänyt rajun. Se on jättänyt minun, mä olen yksi sen tuotteista. Teemme, että minkälaisella kokoopalla mä harpuin huiluun, niin kuin mä oon tehnyt, niin mulla on tämä jazz siellä koko ajan olemassa. Eihän se minnekään sieltä lähes. Se on tämän vuosina, mä uskallan sanoa, tämä rytminen improvisoitu musiikki on tämän vuosina todellinen vitamiiniruiske musiikkiteollisuudelle. Koska siitä lähtien rockia, rock ja blues ja pop ja kaikki tämä tämmöinen, no on kaikki kuuluu sama iso jengiä. Ja se, juuri näitä, nämä maagiset rytmit, jotka tulee muista maanosista, on tullut Eurooppaan. Euroopan rytmiperinne on Balkania lukunottamatta aika köyhä. Kyllä. Tämä germaaninen, vähän marssimainen rytmiikka joka paikassa. Sori vaan Mozart. Että siis tämä rytmimusiikki on ihan mieletöntä, improvisoitu musiikki. Musiikkia, kuolematonta musiikkia voidaan tehdä nyt improvisoimalla, ei tarvitse olla kynä kädessä koko ajan rapinuotteen. Se voidaan tallentaa sitten. Sen takia tämä boomi on syntynyt just sen aikana, kun äänilevy ja radio keksittiin ja tehtiin. Nämä kirjoittamattomat nuotit on voitu tallentaa. Mä just tein Aalto Sinun kanssa duo-projekti Huilupiano. Hirveän vapaata improvisaatiota, se levitettiin se konsepti suoraan. Mä olen kirjoittanut jotain teemoja, joita käsitellään hyvin löysästi, mutta se on niin kuin 90% improvisoitu koko se juttu. Joo, mutta se on nyt kuitenkin levylle tallennettu. Ja... Joo, ja sitten hyvin mielenkiintoinen kirja, laulukirja tulee. Aha. Warner Chappell, nyt on pakko kertoa. Kirja, jonka nimi on Jazz Leader, Jazz Leader. Joo. Se tulee syksyllä julkaistaan. No mun lauluja... Mä improvisoin, musta tyttö laulaa. Ne transponoidaan sen meidän laulu ja soitto sieltä levyltä. Piirretään paperille ja se julkaistaan nuotta. No mun kaikki säästykset on improvisaatioita. Ja se laulajakin laulaa hyvin improvisatorista. Mun säveltämiä teemoja. Ja se kirjan nimi siis Jazz Leader. Joo. Tähän suuntaan ollaan menossa. Hyvä, kiitoksia.